Maiju Lassilan kertomus Tulitikkuja lainaamassa. Ensimmäinen luku. Jokohan lie se Littilän vatasen musta lehmä poikinut, puhui Liperin kutsun kylän Antti Ihalaisen emäntä Anna-Liisa ikään kuin itsekseen leipiä uuniin pannessaan. Se asia oli hänelle juolahtanut mieleen ihan vain yhtäkkiä. Johan se kuuluu poikineen, myönsi Sormusen Miina, joka oli sattunut vieraaksi tulemaan ja hörppinyt kahvia. Ja mutta sitten luuli hän Anna-Liisan tarkoittavan Antti Vatasen lehmää ja kysyi, senkö Jussi Vatasen lehmä? Sen, myönsi Anna-Liisa. Miina vahvisti silloin, johan se kuuluu poikineen. Vai jo? Anna-Liisa puuhaili Kotvasen aikaa leipiensä kanssa ja sitten hän taas kysyi, lehmisvasikankohan tuo teki? Sekö Jussi Vatasen lehmä? Niin. Lehmisvasikanhan se kuuluu tehneen, myönsi Miina. Vai lehmis se teki? Heittiköhän Jussi sen eloon vai tappoiko? Tiedusteli Anna-Liisa edelleen. Miina hörppäsi kahvia ja selitti. Eikö tuo liene tapattanut? Ja kahvia teevatiin kaataessaan myönteli hän. Ja onkinhan tuota Jussilla jo ennestäänkin karjaa. Mitäpä hän heistä enää rupeaa elättämään? Syntyi pitkäaikainen äänettömyys. Antti Ihalainen itse makaili penkillä mahallaan piippuhampaissa. Silmät olivat puoli ummessa ja piippuhampaista juurikään pudota lupsahtamassa. Mutta hän oli kuullut puhelun ja unisenakin tajunnut, mistä oli puhe. Eihän sitä tosin tajunnut selvästi, mutta kumminkin. Ikään kuin unesta enemmän nauttiakseen örähti hän kuin itsellensä. Onhan sillä Jussilla karjaa. Montakohan lypsävää päätä sillä nyt on. Sinäkin siitä heräsit, pisti Anna-Liisa. Sormusen Miina aprikoi. Eiköhän tuolla liene 15 sen Jouhkolan voutilaiselta ostetun mustan lehmän kanssa. Vai 15? Murahti Antti alkoi taas nauttia unesta. Piippu vain lepatti putoamistansa odotellen. Miina kertasi. 15 lypsävähän sillä Jussilla on. On siinä talossa maitoa, ihmetteli siihen Anna-Liisa ja hetken kuluttua hän arveli. Menisi se semmoisessa talossa oma emäntäkin. Miina puraisi sokeria ja arveli vuorostaan. Eikö tuo Jussi tuota vielä ottanekin? Johan siitä tulee sen Loviisa-vainajan kuolemasta umpinainen vuosi kuluneeksi. Saisi tuo ottaa jo, myönnytteli Anna-Liisakin. Ja leipiä hetken kohenneltuansa hän meni jo etämä asiaan ja kysyi. Jokohan sillä Pekka Hyvärisen tytöllä on miten paljon ikää? Senkö Luosonvaaran Hyvärisen, tiedusteli Miina varovaisuuden vuoksi. Sen, Luoso. Eikö tuolla jo liene niillä paikoin? Senhän se on Olkkolan Iidan ikäinen, tapaili Miina. Vai sen se on? Jo tuo sitten joutaisi hänkin siitä vanhempiensa luota pois. Olisi tuossa jo työväkeä hänettäkin. Eikö tuo Jussi Vatanen sitä aikonekin? Sitäkö? Hyvärisen tyttöä, murahti taas Antti kuin unissaan puhuen. Sitähän ne sanovat sen ajattelevan. Vaikka Tokko tuosta
Tolkkua tulee, selitti Miina. Ja Anna-Liisa piti hyvärisen tytön puolta sanoen. Olisipa tuossa hyvärisen tytössä Jussille eukkoa kerrakseen. Ei tuo Jussikaan mikään nuoruuden hullu ole. Ja hetkisen kuluttua hän tahtoi kuulla Jussin iän tarkemmin ja kysyi, montakohan vuotta sillä Jussilla jo lieneekin sitä ikää. Miina laski nyt Jussin ikää. Kai Johansson, Jouhkolan ukko Voutilainenkin, kynttelin päivästä 60 ja eikö tuo Jussi liene saman ikäinen? Sen ikäinenhän se on. Muistanhan sen minä nyt tässä, vahvisti Anna-Liisa ja kerran asiaan päästyään antoi hän tulla tietojansa lisääkin selittäen. Sitähän se Kaisa Karhutarta kuuluu aikoneen alkuaan, vaan siihenpä tuo sitten Lovisa-vainajaan lopulta kietoutui. Vatasen Jussiko? Niin, Karhutartahan se on alkujaan ajatellut. Ihmetteli Miina ja Anna-Liisa selitti. Se Karhutar näet meni sitten sinne Petravaaran makkoselle ja ne muuttivat pois koko Liperistä. Eikö tuo siellä Pielisjoelle asunut nyt miehineen? Se Karhutar näet tahtoi kaupunkiin. Vaikka liekö tuo siellä sen kummempi elää kuin muuallakaan. Tokko tuo lienee. Kurjuudessahan tuo kuuluu Littilänkin hakullisen perhe siellä joilla elävän, myönsi Miina ja Anna-Liisa lisäsi. Johan minä sanoin Karhuttarelle, jotta olisit vain mennyt Jussi Vataselle. Ei siinä talossa olisi tarvinnut leivättä syödä. Ja hyvän tahtoinen mieshän se Jussi on. Onhan se Jussi semmoinen tanakkatekoinen mies. Vaikka siitä nelästähän ne ovat sitä morkaneet, se kun on semmoinen potaatti, myönsi Miina. No eipäs tuo ole hyvärisenkään tytön enää sen koreampi. Ja punapää on vielä koko tyttöni, jotta mitäpä tuo hänkään sitä Jussista yrmii. Menisi vain pois, puolusteli Anna-Liisa taas Jussi Vatasta ja lisäsi. Onpaan tuo Jussi sillä omalla nenällään toimeen tullut ja hyvinpä tuo on saanutkin niistetyksi. Hän pani uunin pellin kiinni ja lisäsi sen tehtyään. Ja mitä siitä sitten on, vaikka olisi miehellä miten kaunis nenä? Jos ei ole sitten miehellä muuta mieheksi sanottavaa kuin housut. Sormusen Miina oli samaa mieltä. Hän myönteli vedoten samalla Anna-Liisan miehen nenää, että saapihan sillä niistetyksiä. Eikö sillä Vatasella olekin ihan samankokoinen enää kuin tällä Ihalaisellakin? Samanhan se on. Ja silläpä tuo on Ihalainenkin omalla nokallaan vain turistellut ja hyvästipä häntä on tuossa vain elettykin. Eikä ole ollut leivästä eikä särpimestä puutosta. Nyt syntyi äänettömyys sen johdosta, että Miina joi toista kuppia kahvia ja Anna-Liisa puuhaili leipiensä kanssa. Kun aikaa tuli, tarttui Anna-Liisa asiaan huomauttaen. Mutta siinäpä tuo Vatanenkin vain tasautunut, vaikka ne olivat pienestä pojasta tämän Ihalaisen kanssa aina yhdessä. Eivät näet ole juoneetkaan sen jälkeen, kun löivät humalassa sitä Niirasen tytön isää ja saivat maksaa sovinnaisiksi sen katkotusta kylkiluusta 4 lehmää. Ne näet katkoa ruhjoivat siltä 4 kylkiluuta, tämä Ihalainen ja Vatanen. Ai eivät ne sen jäljestä ole juoneet? Johan siitä on 30 vuotta, kummeksi Miina. Eivät. Eivät näet suuhunsakaan pane, vaikka onhan sillä Vatasella vielä 0,5 pulloa jäljellä sitä silloin jäänyttä viinaa. Ei näet tämäkään Ihalainen ole sen jälkeen senkään vertaa käyttänyt koko viinan näköistä, että olisi vedellä pessyt silmiäänkään muualla kuin minkä saunassa toisinaan sattuu. Ai. Vähän ajan kuluttua selitti vielä Anna-Liisa miestänsä puolustaakseen. Eikä siitä olisi koko Niirasen lyömisestä tullut sen enempää puhetta, mutta se kun Niiranen itse näet sitten rupesi turhia käräjöimään ja rettelöimään semmoisesta jonnin joutavasta asiasta kuin näistä kylkiluistaan. Niin nämä miehet sanoivat, jotta annetaan sille lehmä joka kylkiluusta, joka
siltä tappelussa on katkenut, niin ei turhista röttelöitse ja manuuttele. Ja hyvät ystäväthän nämä ovat siitäkin lähtien olleet ihan Ihalainen ja Vatanen. Ja samannäköisetkin nämä ovat molemmat, vaikka tämä Ihalainen on puolta vuotta nuorempi kuin se Vatanen. Sillä lailla he olivat tutkineet Jussi Vatasen ja Ihalaisen ulkomuodon ja menneisyyden ja siirtyivät nyt hänen pukuunsa. Tutkiskelun lopussa ihmetteli Anna-Liisa, onhan sillä Vatasella sitä vaatteen puolta, jos on muutakin hyvyyttä. Ja eikös se Jussi käy vielä kirkossakin niissä Ukko Vatasvainajan ja vanhoissa verkahousuissa? Kas niissähän tuo kuuluu käyvän, myönsi Sormusen Miina. Leivät kypsyivät uunissa, niiden tuoksu täytti tuvan. Oli syntynyt pieni puheloma, kun Anna-Liisa pesi pöytää. Siitä lomasta teki lopun Miina kysyen, joko teillä ruvetaan pellavia loukuttamaan? Ka olisihan niitä huomenna ruvettava, mutta tulitikutkin tässä sattuivat loppumaan, niin millä häntä saanee tultakaan saunassa, kun menee loukuttamaan? Vai loppuivat teiltä tikut? Loppuivat. Eikö ole tässä tullut tuolla Ihalaisellakaan postiin asiaa, jotta olisi tuonut tikkuja? Hän katsahti penkillä nukkuvaa miehensä ja kysyi varmuuden vuoksi, joko sinä Ihalainen teit Tammalle appeen? Mutta Antti ei vastannut. Anna-Liisa arveli silloin, nukkuikohan se nyt jo siihen? Miina vahvisti asian niin olevan. Anna-Liisan tuli sääli miestänsä ja hän puolusteli. Aamusella nousikin aikaiseen ahosta puimaan niin, jotta ei nyt ole kumma, jos nukuttaakin. Ruis ahostako se Ihalainen pui, oteli Miina. Ruis? Niitä Luosovaaran Matikaisen osa rukitahan se pui. Vai niitä se pui? Niitä. Lähtiköhän niistä monta kappaa ruista, uteli Miina ja Anna-Liisa selitti. Lähtihän niistä se kaita piikkosäki täyteen ja vielä jäi Hurstille ainakin 3 vakallista. Ai. Anna-Liisa lakaisi nyt oven edustaa. Siinä kiireen touhussa tuli hän jo valittaneeksi. Piikakin tästä meni itse viikolleen, niin jotta on tässä yksinään juosta honttuuttamista, kun on 10 poikivaa lehmääkin ruokittava ja nyt pitäisi vielä ne pellavat loukuttaa. Sekö se Tiinan tyttö on tässä teillä piikana? Lausui siihen Miina. Se? Vai se? Sitähän minä jo arvelin, että se on ja jotta itse viikolleen se on mennyt, myönsi Miina. Nyt käänteli Anna-Liisa leipiä uunissa ja muisti pellavariihensä ja päivitteli. Mistä häntä saisi tulitikkuja, jotta loukuttaisi huomenna niitä pellavia, kun on ahos jo kuiva? Miina tiesi neuvon ja kehoitti. Menisi Ihalainen hakemaan vaikka Hyvärisestä lainaan, niin sitten maksaisi, kun sattuu olemaan. Anna-Liisa ei siihen vastannut, sillä hän touhusi leipiensä kanssa ja puhui itsekseen. Jokohan ne ovat kypsät. Viimeinen taikina paloikin, kun tuli uuni huonosti luutituksi. Mutta Miinan ehdotus hautui Anna-Liisan päässä. Ja kun hän oli taas uunin sulkenut ja raaputti huttukattilaa, puhui hän miehellensä. Saisit tosiaankin Ihalainen mennä siitä hakemaan Hyvärisen ukolta tulitikkuja, jotta saisi pellavan riihessä tulen. Mutta Antti ei vastannut. Sillä hän suoraan puhuen nukkui. Asia näyttikin jo siihen unohtuvan. Emänät puhuivat välillä kehruuksista. Mutta asia ei ollutkaan unohtunut. Se vain hautui. Puuhaillessaan kysyi jo Anna-Liisa mieheltänsä. Yhäkö sinä, Ihalainen, nukut? Ei se kuule. Se nukkuu, vahvisti Miina ja huomautti. Eihän tästä ole suoraan mennessä Hyväriseen kuin 6 virstaa. Eihän tästä ole, oli Anna-Liisa samaa mieltä ja
Nyt hän jo kysyi mieheltään kovemmin. Etkö sinä ihalainen kuule ja nouse sitä hakemaan tulitikkuja hyväriseltä? Nyt kyllä Antti kuuli korvissaan jotain sen tapaasta, mikä muistutti Anna-Liisan ääntä. Hän tajusi jo asiankin, vaikka ei selvästi. Mutta uni oli niin suloista, että hän ei viitsinyt vastata. Puhuttiin siinä Pekka Hakulisen lampaista Kotvasen aikaa ja asia hautui Anna-Liisan päästä edelleen. Hän laski, että jos ei huomenna pääse loukuttamaan, niin riihi jäähtyy ja alapas sitten taas lämmittää uudestaan. Nyt hän jo vähän hönkäisi Antille. Koko päivänkö sinä siinä makaat ja utvotat? Antti kuuli nyt puheen selvästi, mutta painoi vain kovemmin penkkiä. Miinaakin moinen jo suututti ja hän huomautti, kun olisi tuohon sillä piakalla sukaista. Anna-Liisa pani sen neuvon mielensä, mutta odotti vielä ja käänteli leipiä. Mutta sitten hän muisti, että nyt on syksyaika ja pimeä voi tulla vaikka milloin ja menepä sitten hyvärillään. Ja silloin ei hän enää malttanut. Hän läiskäytti Anttia leipälapiolla ruumiin keskivaiheille ja sanoi, ala nyt jo nousta siitä ja mennä hyvärisen ukolta tulitikkuja hakemaan, jotta pääsee tässä pellava riiheen. Antti nousi verkalleen. Istui Kotvasen, imeksi sammunutta piippuaan unisena. Haukotteli ja kysyi, vai jo siitä yli puoli vuotta Vatasen Jussi Neukon kuolemasta. No johan siitä on. Siinähän se messumarjan aikana haudattiin, selitti Miina. Antti haukotteli, haparoi lakin takaraivolleen, pani tupakan, sytytti lieden luona hiilestä piippunsa ja lähti ulos. Kysyen ovesta mennessään Anna-Liisalta, sitä tulitikkua, kun sinä sanoit, jotta hakea Hyvärilästä. Mene nyt jo siitä, äläkä veteleni koko päivää, vastasi Anna-Liisa sanoen sen olleen asian, ja Antti lähti noutamaan Hyvärilästä tulitikkua. Hetkisen kuluttua todisti hänen menonsa Sormusen Miinakin sanoen, lähtipä se ihalainen hakemaan tulitikkuja. Anna-Liisa sanoi siihen vain, lähti. Toinen luku. Antti Ihalaisen talo oli Murron salolla. Harvoin sinne ajoi toisen kylän mies ajokärrillä. Lähimpään kylään Luosovaaraan oli matkaa 8 runsasta kilometriä. Siellä se oli Hyvärisen talo, jonne nyt Antti taivalsi. Aivan ajatuksettomana kulkea jututti Antti takkunurmen kohdalle, jonka ohi hän ei koskaan voinut pysähtymättä mennä. Sillä siinä väräjän korvassa kasvoi hänen elämänsä ylpeys. Se iso hirsipetäjä, jota hän oli koko ikänsä säästellyt ruumiskirstulaudoiksensa. Siinä seisahtui hän nytkin katsellen petäjää piippuhampaissaan lerpallansa ja mietiskeli kehaisten aimopuutaan. Siinä se kasvaa, petäjä. Ja kyllä se on pakana paksu. Päti siinä kuoltua pötkettää. Ruumiskirtu juohtui siinä mieleen, hän mietti petäjästänsä. Ei sitä tarvitse muuta kuin kovertaa vain ontoksi, niin kirstu on valmis. Ja sopii siihen yhden miehen raato, vaikka hänellä olisi vallesmannin maha. Rauhallisena lähti hän edelleen astua jutkuttamaan. Mutta astuessaankin hän yhä vielä ajatteli petäjäänsä, jota oli ikänsä säästänyt. Ajatukset kyllä kulkivat hyvin laiskasti, välinpitämättöminä, mutta olivat toki työssä. Hän järkeili kuolemasta ja petäjästään. Kun se kasvaisi sisästä ontoksi, niin ei tarvitsisi kuoltua muuta kuin sahaisi vain poikki ja sitten pujottaisi ruumiin reikään, niin siellä sitä olisi. Panisi vain tulpan reijän suuhun, niin olisi kuin puupullossa.
ja sitten jatkuivat ajatukset yhtä laiskoina kuin astuntakin. Hän mietti, kun sattuisi vielä Anna-Liisakin kuolemaan samana päivänä, niin pujottaisi molemmat samaan reikään, sinne hirren sisään ja vetäisi hautaan. Se ajatus häntä huvitti. Tosissaan jatkoi hän punniten asiaa, menisiköhän semmoinen kahden ruumiin pituinen ruumispölkky yhdessä reessä ilman takarekeä. Hän mietti mittoja ja petäjän paksuutta, varmistui ja vahvisti. Ei se ryökäle menisi ilman takarekeä. Ainakin jäisi takimaisen ruumiin pää jo reen kannan taakse riippumaan. Hän mietti ja pinnasi asiaa, varmistui siinä uskossa, että takareki on otettava ja päätteli. Ei perhana vie sitä ilman takarekeä voi vetää, jos olisi Anna-Liisa samassa pölkyssä. Keikkoaisi vielä pölkky päälleen, kun riippuu niin pitkällä reen kannan takana ja silloin alkaisi takimaisen ruumiin pää kolista tietä pitkin. Niin jatkoi hän laiskaa astumistaan ja yhtä velttoa ajatustyötään, kunnes ajatukset tyyten lakkasivat, kun hän oli tullut siihen Leppämäen kohdalle. Mutta eikös juuri nyt siinä aja mies Murron salolle ja ihan ajokärrissä istuen? Se tapaus oli sitäkin oudompaa, kun oli syksyaika ja sumuinen päivä. Se tapaus olisi ällistyttänyt muita, mutta Antti ei ollut sitä tietävinäänkään. Painoi vain tietä pitkin tulijaa vastaan ja ajatteli, että olkoonpa tuo kuka hyvänsä. Mutta tulija olikin itse se Littilän Jussi Vatanen. Nyt se ajoi jo kohdalle ja tervehti. Rrrr, kas siinähän sinä oletkin. Minä tässä olen sinne sinua tapailemaan tulossa. Tässä, vastasi Antti tervehdykseen jatkaen. Kokunvaaran Kettuseltako sinä tämän tamman vaihdoit? Kokun? Se ruunikarva ruuna oli niin toratsu, jotta arvelin, että joutaa se Kettunen hänen kanssaan telemään. Se onkin semmoinen julma piiskan heiluttaja, se Matti Kettunen. Miehet vaikenivat hetken. Antti suinasi hevosen takapäin, katsoi sitten hampaita ja vahvisti todeksi. 10-vuotinenhan se vasta on. Paljonko annoit väliä? Siinä 100 markkasen korvilla. Vai 100? 100han minä sille. Eikä siinä ole liikoja, kun se ruuna on toratsu ja tälle saa panna 4 jauhokulia rekeen ja lähteä sen kuorman vain pitää. Toratsuhan se taisi olla se ruuna. Minnekäs sinä menet? Kysyi Antti kärryjä suinaillen. No kaa sinnehän minä sinua tapailemaan, kun olisi vähän sitä asiaakin ollut. Vaikka voihan tässä kääntyä takaisin, kun sinäkään et ole kerran kotona. Hän käänsi hevosensa ja kehoitti. Tule sinäkin istumaan, onhan tässä kärrissä tilaa sen verran. Ja kun Antti oli noussut ja tammalle sanottu, selitti hän. Join markkinoilta ostin nämä kärrit siltä Keräseltä, mutta toisen aisan päästä vääntyy tuo raherauta. Miehet ajoivat siitä edelleen äänettöminä. Jussi Vatanen ajatteli asioitansa, mutta Antti ei ajatellut mitään. Hevonen käveli ylämäessä ja nyt Jussi otti puheeksi sanoen, tässäköhän se Romppaselta katkesi kärrin aisa silloin Olkkosen hirsitalkoissa. Hevonen oli jo junnuttanut kärrit mäen päälle, kun Antti vastasi omissa mietteissään. Tuossa mäen takana on hyvä jalaksen paininkoivu. Olisi käytävä se ottamassa. Nyt he imeksivät piippujansa ja yhä hautui asia Jussin päässä. Nyt se oli jo kypsi ja hän mietti, mistä päästä alkaa. Tahtoi vähän ujostuttaa se kosiomiehen pyytäminen. Antti mietti laiskana Vatasen kysymystä, muistellen missä se Romppasen kärrin aisa katkesi. Hän muisteli nyt Vataselle,
Siellähän se taisi Kärnän kujasilla katketa se romppasen aita. Kärnän kujasillako se katkesikin, ihmetteli Vatanen. Kärnän, vahvistui nyt Ihalaisen muisto. Sitten ajoivat he taas äänet. Vatanen mietti sitä hyvärisen tytön kosimista. Yritti jo kysyä Anttia puhemieheksi, mutta ujosteli vielä ja käänsi asian toiseksi sanoen, montako puuväliä siitä Ihalaisen nurmesta nyt tuli heinää? 4. Vai nelipuuvälinen pieles tuli? 4. Mutta toimitettavahan se asia kuitenkin oli. Vatanen rohkaisi luontonsa ja kysyi jo, minnekä sinä olet menossa? Hyvärisenhän minä. Anna-Liisa siinä paistoi leipääni niin rupesi kärttämään, jotta menisit siitä nyt joutessasi vaikka ukko Hyvärisen luona käymään. Jussi riemastui. Asia näytti rupeavan luistamaan itsestänsä. Hän mietti jatkoa, löysi sen ja sanoi, sinulla sitä ei ole vielä mitään hätää, kun on vielä oma Anna-Liisa elossa. Onhan se siinä vielä ollut, Anna-Liisa. Jussi Vatanen antoi Tammalle ohjaksen periä. Tamma vähän siitä närkästyi, viuhautti häntäänsä ja Antti huomautti sen johdosta. Viuhauttaako se häntänsä? Ei se viuhauta, kun piiskalla antaa ihan tosissaan, vaan minä kun näin leikillä vain räpsyttelen, niin se siitä ottaa pahakseen, puolusteli Jussi Tammaaseen ja lausui sille pari hyväilyä. So, Tamma. Sitten hän taas mietti sitä naima-asiaansa. Hän rohkaistui ja läheni asiaa selittäen. Menisihän se siinä meidänkin talossa yksi Anna-Liisa, kun sattuisi sopiva. Onhan se hyvä olemassa talossa oma eukko, vahvisti Antti Ihalainen. Jussi oli samaa mieltä ja Antti näytti nyt hänestä viisaalta mieheltä. Hän todisti, on tänäkin vuonna 15 poikivaa ja 3 hiehoa. Joko se musta lehmä poiki, kun ne akat siitä juttusivat, vastasi Antti ja Jussi myönsi. Johan se lauantaina poiki, lehmisvasikan teki. Jaa, juotitko sinä sen? Ajattelinhan minä sen juottaa, mutta arvelin, jotta kun tässä ei ole omituista Anna-Liisaakaan, niin kukapa niitä siinä syöttää ja elättää. Onhan niitä siinä jo entuudestaankin, kun 15 lypsävääkin päätä puree heinää poikki. Onhan siinä. Niititkö sinä tänä kesänä sen luhtaniityn? Vilkastui puhe. Hampsittiinhan siinä enempiä heiniä, vaikka onhan siinä meidän talossa sitä muutakin heinämaata. Onhan siinä suuret nurmet, vahvisti Antti ja nyt hänkin arveli. Tarpeenhan siinä olisi oma lehmien ruokkia sinullakin. Jussista se oli mieleen, mutta hän rupesi nyt panemaan vähän vastaan tenäten. Tuleepa tuossa toimeen ilman sitäkin. Tulehan sitä, yhtyi Antti häneen. Se kiusasi Jussia. Mutta Antti sattuikin korjaamaan asian väittäen nyt. Vaikka apunahan se eukko kumminkin olisi. Olisihan se apuna siinä, mutta on sitä eukostakin riesaa, kun sattuu oikein äkäluontoisen saamaan, vastusteli Jussi vaikka kylläkin varovasti. Mutta Antti muisteli unessa kuulleensa eukkojen puheen Hyvärisen tytöstä ja Jussista, ja eikö hänen päähänsä pistänyt jo ajatus kehittää asiaa, varsinkin kun hän oli Hyvärillään menossa. Sen ajattelun johdosta vaiettiin hetkinen. Jussi odotti, että Antti rupeasi hänkin houkuttelemaan naimaan Hyvärisen tyttöä tai alkaisi edes puheen sinne päin. Hän räpsäyti taas Tammaa ohjaksien perällä ja Antti alkoi puheen sanoen, pitäisi tuota häntää potuuksien alla, niin sitten se ei saisi sitä viuhautetuksi. Ne ovat niin lyhyet potuukset, jotta häntä jäisi näpistykseen, selitti siihen Jussi.
Molemmat miettivät yhtä asiaa. Jo alkoi Ihalainen johtaa puhetta sinne päin sanoen, 800 se Hyvärinen sai tammastaan, kun möi. Jaa, Pekkako? Niin, sitä Pekka Hyväristähän minä tarkoitan, äänähti Antti ja Jussi ihmetteli. Vai sai se Pekka siitä tammastaan 800? Ei ole tullut perätyksi koko talon asioita. Hän jo haistoi Antin aikeet ja pani viime sanoillaan vastaan. Antti poltteli piippuen ja antoi taas tulla asian puheeksi sanoen, ikämieshän sitä sinäkin kohta olet. Vielä tässä ennättää asioita punnita ja ajatella. Vastahan se 70 ollessa ukko Haarannenkin meni naimisiin sen Ratisen lesken kanssa. Antti mietti ja jatkoi taas. Sitähän ne Hyvärisen tyttöä kehuvat akat kovasti toimen ihmiseksi. Ilon kipinä pisti Jussia. Montakinhan sitä kehutaan tyttönä, mutta minkälainen lienee sitten luonto, kun akaksi kerran pääsee? Hän nykäsi tammaa innoissaan, uhkasi sitten ohjaksien perillä ja lisäsi. Kukapa ne tytöt osaa jullilleen arvata ennen akaksi tuloa ja tutkia kaikki niiden pelit ja konstit. Eihän niitä tiedä, myönsi Antti, mutta puolusti kumminkin taas. Vaikka eikö tuo liene tämä Hyvärisen tyttö äitinsä tullut? Ja eihän se äiti ole mikään toraluontoinen. Jussi ei ollut Antin puhetta kuulevinansakaan, vaan selitti. Siinä se vanhanpihankin holopainen naisen koisti sen tytön ja sai semmoisen riesan rekeensä, että en minä vain asuisi sen akan kanssa samassa talossakaan. Vaikka eihän senkään tytön äiti niitä kaikista kehnoimpia akkoja ollut. Antti oli menettää toivonsa. Olisihan ollut mukava päästä häissä puhemiehen paikalle, kun Jussi oli hänen paras ystävänsä jo pojasta pitäen. Ja muutenkin oli Hyväriselle asia, joten olisivat talossa riemastuneet. He olivat nyt kauan vaiti. Jussi Vatanen vain odotti, että Antti houkuttelisi hänet. Jo lähestyin tienhaarakin ja hän jo pelkäsi, että Antti ei älyäisi. Mutta Antti koetteli vielä onneansa. Hän mainitsi, eiköhän se Pekka Hyvärinen antanut tytölleen 1000 markkaa rahassakin. Ja siihen vielä lehmät ja muut kapistukset kaupan päällisiksi. Mitäpä niistä on eukon myötäjäisistä? Suurentelee sitten vain niistä, vastusteli Jussi. Niin he jatkoivat. Antti oli jo heittää koko yrityksen. Mutta kun he tulivat tienhaaraan ja Antti jo laskeutui kärryistä, puhui Jussi. Sitä minä tässä ajattelin, että kun sinä nyt muutenkin sinne Hyväriselle olet menossa, niin jos tuota sitten kysyisit sitä tyttöä. Kun häntä nyt niin hierot minulle. Saapihan tuota ottaa puheeksi, vaikka eipä minusta ole puhemieheksi, lupasi Antti. Hetken kuluttua lisäsi Jussi. Eipähän tuo ota, jos ei annakaan. Enkä minä häntä muuten vaan, kun sinä tässä rupesit sitä niin kovasti tahtomaan ja tyrkyttämään. Mutta Antti puolusteli nyt itseään väittäen. Enhän minä semmoista ajatellut. Muuten vain tuli puheeksi se Hyvärisen tyttö, sitä kun akat puhuvat ja kehuvat sen olevan riskin työihmisen. Asia oli sovittu. Jussi tarjosi tupakkakukkaronsa ja sanoi, pane siitä. Ja kun Antti latasi piippuansa, selitti hän, tulisit sitten sanomaan, jos se suostuu tulemaan. Niin mennään sitten yhdessä ostamaan joilta kihlakomppeet ja vähän muutakin parempaa. Antti siihen lupasi vain. Saapihan tuota tulla. Setolkkaremelin mahanauha näkyy höltyneen, lopetti hän korjaten kirvonnutta mahaa vyötä. Antti Ihalainen saapui jo Hyvärisen kujasille. Siinä seisahtui hän aitaa vasten seisomaan, luki ruiskiot pellolla ja puheli. 6 kekoahan sillä Hyvärisellä on ruista. Sen sanottuaan hän jatkoi kulkuaan taloa kohti.
Kartanolla oli luokki painumassa aitan seinässä. Antti tarkasteli sen visusti ja puheli itseksensä. Pahoja säleitä on lähtenyt selästä. Tokkopa ne eivät ole sitä ennen painamista hyvästi hautoneet. Mutta terve se näkyy sisältä olevan. Samalla aikaa oli Hyvärisen tuvan ikkunaan ilmestynyt akkunan täysi lasten kasvoja. Hyvärisen hoitoon oli näitä jäänyt 6 pientä lapsenlasta sitten, kun niiden isä ja äiti oli kuollut. Yksi lapsista tyttö huusi, Ihalainen tulee! Sekö Murron Ihalainen, kysyi Hyvärinen, joka veisti reenjalasta. Tyttö selitti, se, jolla on hyvin suuri nenä, semmoinen kuin Vatasen Jussilla. Vai se tulee, lausui siihen emäntä. Antti oli tarkastellut luokin painoksen ja vääntäytynyt rappusten eteen. Siinä muisti hän nyt, mikä merkkivieras hän oli. Aivan se nosti rintaa. Teki mieli vähän siistyytymäänkin. Hän niisti nenänsä sormillaan, pyyhki näppisä kengän varteen, hankasi kenkiään kertaisen nurmikkoon ja työntäytyi tupaan. Hän oli jo istuutunut, sylkäissyt ja kotiutunut, kun hoksasi tervehtiä, kysyen Hyväriseltä, mistä sinä tuon luokkituomen löysit? Matikaisen rajaltahan se sattui silmiin pistämään. Kuuluuko sitä, mitä sinne Murroille päin, oli vastaus. Eipä tuota mitään. Satanut on vain vähin erin, selitti Antti ja emäntä kysyi. Terveenäkö se Anna-Liisa yhä elelee? Antti sytytti jo piippunsa ja samalla selitti. Eihän tuo ole mitään erikoisempaa valittanut. Pellavia se aikoo ruveta loukuttamaan. Vai jo pellavia? Tuliko monta roivasta? Jatkoi emäntä ja Antti vastasi. Eiköhän niitä liene tullut siinä 2 roivasta enemmän kuin viime vuonna. Ai vai. 2! 2! Nyt oltiin ääneti. Hyvärinen veisteli reen jalasta. Antti mietti jo, miten aloittaisi kosimisen. Hän olikin saamaisillansa puheen päästä kiinni, kun Hyvärinen sotki sen. Mikä olisihan siinä pölkyssä ollut talon tupakoita? Mitä sinä omistasi panit? No samapahan tuo on. Murahti Antti ja painautui hautumaan kosimispuheen alkua. Syntyi pitempi vaitiolo. Lapset rähisivät, emäntä asetteli niitä. Ettekö te sikiöt ole siinä kunnolla vieraan aikana? Sitten polki hän rukkinsa aika hurinaan ja lappoi kuontalosta torven täydeltä tappuraa rullalle solumaan. Istuttiin, veistettiin ja kehrättiin. Antti hautoi sitä kosimispuheen alkua imeksi, piippuan ja syljeksi. Ei ollut nyt vain löytää sille puheelleen sopivaa alkupäätä. Syytti jo Hyväristäkin, kun se oli sotkenut hyvän alun. Mutta vihdoin sai hän sen päästä kiinni. Sylkäistyänsä ja imastuansa savut hän sanoi. Jos se kuuluu Makkosen imisä sika porsineen. Vai jos se teki porsaat? Tokaisi Hyvärinen. Jo, perjantaina on tehnyt, vahvisti Antti. Montakohan tuo teki, uteli nyt Hyvärinen. 10 se on. Täyden luvun on tehnyt. Emäntä oli pysätynyt rukkinsa ja kysyi, ovatkohan ne kaikki imisiä? Niin nekö Makkosen porsaat? Ne. 5 kuuluu olevan imisää ja loput eikö nuo liene urosia? Vai 5 on imisä ja 5 urosta? On siinä porsasta, ihmetteli emäntä. Onhan siinä, mukasi Anttikin ja Hyvärinen ilmoitti. Se on sitä Ilmakosta tuotu Kohosen hyvää sikarotua. Vai sitä se on, murahti Antti. Emäntä huomautti. Pitää meidänkin saada sieltä 1 imisä porsas tuohon kasvamaan. Hyvin joutavat nuo pennut sitä syöttämään.
Ja johan se Jussi Vatasenkin lehmä on poikinut, meni Antti likemmä asiaa. Sekö Jouhkolan Voutiselta ostettu? Se! Vai poiki se jo? Lehmisvasikon, kunhan se teki, tiedusteli emäntä. Lehmis! Sitten taas oltiin ääneti, kunnes Antti valmistui jatkamaan. Onhan sillä Jussilla sitä karjaa. 15 lypsävää häntää heiluu olkikuvon edessä. On siinä maito poikineen siinä talossa. Tytär Anna-Kaisa nimeltään oli pallistanut paidan helmaa ja katsahti nyt Anttiin ikään kuin jotakin aavistain. Hyvärinen myönteli. Onhan se vankka talo Jussilla. 10 puutahan se yhtenäkin vuonna sanoi voita myöneensä. Antti riemastui. Asia näytti luistavan. Hän lisäsi vauhtia. Kova puuhamieshän se Jussi on aina ollut. Eikä se sen eukkovainajansakaan kanssa torasilla ollut. Emäntäkin jo höristeli korviansa. Anna-Kaisa näytti syventyvän työhönsä. Jo kysyi emäntä. Vieläköhän tuo Jussi aikoo uusiin naimisiin mennä, kun se Loviisa-vainaja kuoli? Nyt oli Antti jo ylpeä asiastansa. Hän ei enää aikonut Jussin puolesta rukoilla, jo kehaisi hän. Tokkopa tuo Jussi jokaisesta huolineen, vaikka kyllähän semmoiseen taloon tulijoita olisi. Hän kopisti porot piipustansa ja hyvärinen ehätilyt ajoissa huomauttamaan. Siinä olisi tupakkapölkyssä ihan hakkajaisia. Antti alkoi työntää pölkystä tupakkaa piippuunsa väittäen toki, olisihan nämä tässä omatkin välttäneet. No sitä vartenhan ne ovat siinä talonkin tupakat, kehoitteli hyvärinen. Ja emäntä jo tytärtä kehoitti, panisit Anna-Kaisa tuossa pannun tulelle, kun on etäisiä vieraitakin talossa. Sitten istuttiin. Anna-Kaisa alkoi häädellä kahvin keittopuuhissa. Antti jatkoi taas ylpeilyään. Sillä on nyt Jussilla hyväjuoksuinen tamma, jonka se on vaihtanut Kettuselta. Ja kun hän luuli, että se ei vielä riittäisi, antoi hän lisää vahvistaen. Joo, se on sen tamman saanut lakkaamaan häntäänsäkin viuhauttamasta. Saa vaikka ohjaksien perillä räpsätä, niin ei vain pyöräytä takajouhiaan tamma. Vai niin on saanut opetetuksi? Niin se on, Jussi, hyvä hevosmies. Aina se vain lempeydellä kohtelee hevostaankin ja näitä muita luontokappaleitaan. Torat sun ruunankin ennen vaihtoi pois, kuin rupesi ruoskaa antamaan, todisti Antti. Hellä sydäminenhän se Jussi on, myönsi emäntäkin siihen. Hellä. Ja semmoinenhan se on mies eukolleenkin, minkälainen hevoselleen, mursi taas Antti iloiten asian kulusta. Anna-Kaisa hääräili lieden luona posket punaisina. Nyt oli jo Jussi valmiiksi kehuttu. Kahvi höyrysi pöydällä. Kun Antti hörppi toista kuppia, tarttui hän jo asian juureen. Hän ilmoitti. Vaikka eikö tuo Jussi vielä höynäytyisi uusiinkin naimisiin, jos sattuisi sopivan saamaan. Sitten taas vaiettiin. Emäntä kehoitteli tytärtä. Olisit sinä saanut laittaa syömistäkin vieraan. Puhuttiin taas Jussin talosta, sen nurmista ja metsistä. Sillä aikaa oli ruoka valmistettu ja emäntä kehoitteli. Ottaisit tuosta nyt ihalainen tuota voita ja leipää. Ei tässä muita särpimiä olekaan. Antti kopisteli porot piipustaan ja työntäytyi pöydän taa ja vastusteli sitä tehdessään. Eipä tässä olisi tarvinnut. Juuri ikäänpä lähdin siitä kotoakin ruuan äärestä. No, parempihan on syönyttä syöttää, kehotteli isäntäkin. Emäntä kysyi, vai ihan se ihanlainen ruuan äärestä, huttuako se Anna-Liisa keitti? Huttua, huttua. An
Antti oli jo päässyt syönnin alkuun, kun emäntä vieläkin valitti. Eipä näistä meidän ruuista ole, kun ei ole mitään erityisempiä herkkuja. Toisit nyt Anna-Kaisa sitä palvattua sianlihaa. Anna-Kaisa kiiruhti täyttämään pyynnön. Antilla oli mainio ruokahalu. Syödessään hän vielä kehuskeli. Siinä Jussin talossahan se ei liha lopu kesälläkään. Kuusi sianjalkaa riippui viime keväänäkin räystään alla palvaantumassa. Onhan sillä Jussilla lihaa, täytyi Hyvärisenkin myöntää. Ateria oli syöty. Oli taas puhuttu ja kehuttu. Tuli sitä lähdön aika. Antti katseli jo lakkiansa ja huomautti. Sinne Anna-Liisan luoksikin tästä olisi lähdettävä mennä vääntäytymään. Silloin syntyi ällistys. Hyvärinen ja emäntä ja Anna-Kaisa luulivat jo erehtyneensä tai vielä pahempaakin tapahtuneen. Antti Ihalaisen aivan suotta aikojaan kehuneen Jussia. Oltiin ihan ääneti, veistettiin ja kehdättiin. Anna-Kaisa pyyhki pöytää, katse alas luotuna. Mutta Antti kokoili vain voimiansa. Nyt oli hän valmis ja riemastutti talon väen ilmoittamalla lähtöä tehdessään lakki jo valmiina päässä. Semmoista asiaahan minulla olisi ollut, että jos tämä Anna-Kaisa suostuisi tulemaan sille Jussi Vataselle ihan myötämöisiin. Sitten hän istui ja tupakoi. Ei kukaan tiennyt, kenen pitäisi vastata ja mitä. Viimein täytti Hyvärinen sen tehtävän sanoen veistäessään. Kah! Oma asiahan se on Anna-Kaisan. Tehkö mitä tahtoo? Antti odotti kauan ja rohkaisi lopulta. Mitäs se Anna-Kaisa siitä asiasta arvelee? Mutta Anna-Kaisaa ujostutti sanoa, mitä hän arveli. Emäntä riesi silloin avuksi ja selitti. Mitä se nyt Anna-Kaisa itse älyää semmoisesta asiasta? Kun Hyvärinen kerran sanoi, niin eikö tuo sillä uskone? Uskoohan se minun puolestani, mutta ettei se Jussi jäisi epätietoisuuteen, niin olisi varmempaa, jos Anna-Kaisa itsekin antaisi suostumuksensa. Meillä oli ajatus lähteä sitten Jussin kanssa joella hakemaan kihlakompeita. Hän odotti nyt, kunnes Anna-Kaisa myönsi ujona. Johan se isä sanoi. Onhan tässä työväkeä minuuttakin. Onhan tässä, myönsi Ihalainen ollen jo pois menossa. Kolmas luku. Asian selvyyden vuoksi on meidän nyt hetkeksi poikettava jo alkaneen kertomuksen juonesta siihen Lahdenperän kotilaisen taloon, jonka tuvan ikkunat Jussi Kinnunen paikkasi tuohella ja päreillä. Tämän kotilaisen tuvassa istui juuri näinä päivinä räätäli Tahvo Kenonen ristissä jaloin pöydällä ja ompeli talon isännälle sarkahousuja. Kun hän oli työtänsä lopettamassa, työntyi tupaan sen entisen Kaisa Hukkasen mies Heikki Pirhonen ja puhui Tahvolle. Housujako se tämä Kenonen ompelee? Housuja, tässä ommellaan housuja. Kuuluuko sitä Pirhoselle miten? Vastasi Tahvo. Otti pullon, kulautti ryypyn ja selitti. Lopettajaisryypyt tässä pitää ottaa. Ja lähtöryypyt. Hei Pirhonen, ryppäs sinäkin suruusi. Pirhonen totteli, joi, muikisteli suutaan ja valitti. Ai, onpas se väkevä. On se, ja väkevää sen pitää ollakin ennen kuin Keno sellaisen miehen kellistää, myönsi Tahvo ollen hieman erotuulella. Ja pujottaen rihmaa naulan silmään kertasi hän. Niin, jotta vieläkö sitä Pirhoselle mitä kuuluu? Eipä tuota erikoisempia.
Läksi muuten vain kysymään, jotta eikö se Kenonen jo joutuisi tulemaan niille meidän pennuille housuja ompelemaan. Ei, Heikki. Ei Kenonen tule ompelemaan, vastasi Tahvo jyrkästi, veti säikeen, että suhahti ja kehaisi. Tahvo Kenonen lähtee tästä pitäjästä pois, että pölähtää. Heikki istui kyynäspäät polvien nojassa ja ihmetteli, vai pois se Kenonen tästä pitäjästä? Joo, pois lähtee Tahvo. Tahvo on suuttunut koko kylään, pisti emäntä ja Tahvo vahvisti. Joo, Kenonen lähtee nyt vähän entisiä henttujaan tervehtimään. Vanekkaisa siellä rässirauta tulelle, jotta saa rässätä nuo housun persuukseen. Hän viuhautti säijettä. Heikki Pirhonen imi piippuen ja kysäisi, mistä pitäjästä se tämä Kenonen on oikein kotoisin? Liperin taipaleelta on Kenonen syntyisin. Vai oikein Liperistä? Liperistä. Liperissä on synnytty ja kasvettu ja Liperiin tästä taas lähdetään painumaan, ylpeili Tahvo. Soo. Joo, Liperiin lähtee Kenonen painaltamaan. Ota sitä pullosta, että on jotain päässä pidettävää. Hän oli lähtötuulella. Heikki kysyi, onko siellä taipaleella vielä Kenosella perikuntaa olemassa? Ei ole perikuntaa Kenosella. Onko sinulla, Pirhonen, jo paljon niitä pentuja? Retusi Tahvo. Pirhonen selitti. Johan niitä taitaa olla siinä puolisen tusinan korvilla. Sohoho! Joo. Puolen tusinan korvilla niitä jo pyrkii olemaan. Kas kun sillä tällä Tahvolla ei ole perikuntaa, eikö se ole aikonutkaan, ihmetteli Heikki. Älä puhu, Heikki Pirhonen, niin, jotta Tahvo ei ole aikonutkaan. Ei, Heikki. On se Tahvo aikonut. Ja on sitä Kenostakin aiottu, mutta Kenonen on vieläkin Kenonen, kiivastui Tahvo. Ja Pirhonen kummasteli, vai on se Tahvokin ennen nuorempana niin kuin aikonut? Sielläkö sitä kotipuolella tuli aiotuksi? Siellä. Vai siellä? Siellä aikoi Kenonen siellä. Sitähän minä ajattelin Matikaisen Anna-Liisaa, joka nyt on sen Antti Ihalaisen akkana, selitti Tahvo. Vai sitä se Tahvo? Sitä. Tunnethan sinä sen Matikaisen entisen tytön. Eikö tuota tuntisi, jos sattuisi? Onko se sekin niitä liberiläisiä? On se. Mutta ei se ole Antti Matikaisen sen veljensä tyttö, vaan sen Akkalan ukko Matikaisen tyttö se on, selitti Tahvo. Soo, sitähän minäkin jo arvelin, että ei suinkaan se vain sen veljensä tyttö ole, myönsi Pirhonen ja Kenonen kysyi äkkiä. No tunsithan sinä sen Antti Ihalaisen, sen joka siellä murroilla elää. Enpä tuota ole sattunut kuulemaan, kielsi Heikki. Kenonen ompeli ja selitti. Sitä Matikaisen tyttöähän minä aioin. Mutta kun sillä Ihalaisella oli talo, niin se ukko Matikainen tuli ja väliä alkoi siinä hänklättää ja Anna-Liisa meni sitten Ihalaiselle. Se saikin vähän ruman miehen. Arvaan sen, myönsi Pirhonen. Kenonen yltyi. Joo, Heikki, kyllähän sen arvaa. Ja sitten minä aloin ommella ja juoda. No tuoppas tyttö se rässirauta. Vai ei Kenosella ole ollut muita tarkastuksen alaisena kuin Matikaisen tyttö, ihmetteli Pirhonen. Kenonen sylkäsi silitysrautaa ja kehaisi. Oho, Pirhonen, vai ei Kenosella ole ollut? Vai on ollut muita? Kenonen sujautti silitysrautaa, jotta housut savusivat sen edestä ja kerskasi. On tällä pojalla ollut. On sitä Kenosta rikkaan talon tytötkin itkeneet. Sekin hyvärisen Anna-Kaisa juoksi hulluna Kenosen perässä. Ai, vai sekin? Hulluna juoksi. Ja nyt on vanhana piikana.
Älä luule, Pirhonen, jotta Kenonen on noin tuostaan saatavana. Hei, kuule, Pirhonen, sen Anna-Liisan, joka on Ihalaisen akkana, minä olisin huolinut, mutta en sitä Hyvärisen tyttöä. Eipä tietenkään sitä. Sieltäkö se on Liperistä sekin peräisin, se Hyvärisen tyttö? Joo. Soo. Ryypättiin viinaa. Kenonen puhalsi suustansa vesisuihkuilla. Housulle alkoi taas selittää ja kehua. Mutta kyllä Ihalaisenkin akka oli vesisilmässä, kun minusta tuli ero ja piti Ihalainen valita. Vai itki akka? No oli tuota syytäkin itkeäkin, kun piti Ihalaiselle. Taittaa olla jo vanhakin mies. Ihalainen tarkoitan. Meni Heikki Pirhosen mukaan. Tahvo ylvästeli edelleen. Ja niin sanoi Anna-Liisa, että elää sinä, Kenonen Sure. Kun Ihalainen sattuu kuolemaan, niin sinut minä sitten otan. Kuule sinä, Heikki Pirhonen, mitä Kenonen sanoo. Tahvo Kenonen sanoo sinulle, että kyllä jos vain Ihalainen kuolisi, niin Kenosen se Anna-Liisa etsisi, vaikka hän olisi isakka vaarassa. Etsisipä tietenkin. Ja se Kenonen nyt aikoo sinne Liperiin. Sinne. Liperi. Vetää Kenosta. Liperissä se on vasta oikea Suomi. No juo, Pirhonen, sitä pullon suusta. Oikeastaan ei Kenonen paljoa kehunut, vaan puhui lähes silkkaa totta. Hyvärisen Anna-Kaisa oli ollut häneen silmittömästi rakastunut ja hän oli rakastanut aikomaansa Anna-Liisaa. Ne vanhat rakkaudet kytivät vieläkin, vaikka tosin kaikki olivat jo tyytyneet kohtaloihinsa. Mitä taas Ihalaisen Anna-Liisaan tulee, niin siinä kehaisi Tahvo liikoja. Anna-Liisa kyllä oli hänestä vähän pitänyt, vaan ei rakastanut hulluuteen asti. Pahemminkin tuuliajolle oli jäänyt juuri Kenonen, joka kierteli rauhatonna pitäjästä pitäjää milloin juoden, milloin ommellen. Nyt oli hän saanut työnsä loppuun ja illan tullen kokosi hän kapineensa pussiin ja lähti kotimaahan Liperiin, jonne häntä veri veti. Jussi Vatanen taivasteli talonsa pihalla ja ajatteli. Jokohan tuo Hyvärisen tyttö ei älynyt omaa etuaan katsoa, kun sitä Ihalaista ei näy tulevan. Hetken hän mietti, pani tupakan, meni tupaan ja kysyi, jokohan se sauna kohta joutuu. Ei tuo ole kuin selkiä mistään vailla, murahti vanha piika Ristiina. Ilta tuli, mutta Ihalaista ei näkynyt. Jussi Vatanen varmistui siinä uskossa, että Hyvärisen tyttö oli ollut tuhuma. Voi tuota pahusta, minkä teko sen teki, päivitteli jo Vatanen. Alkoi pimeätä. Vatanen oli nyt ihan varma siitä, että onni oli ollut huono. Aluksi hän närkästyi siinä Antille ja sadatteli häntä. Se Ihalaisen vehettähän se oli koko juttu. Lempoko sen ajoi tiellä minua vastaan. Nyt saisi jo kömpiä siitä saunaan. Joka ilta tässä pitääkin sitä saunarettelyä katkuuttaa. Ikään kuin olisi muutakin työtä ja ihan korvia myöten. Häkäili Ristiina, paiskasi pankolle kattilan. Mutta Vatanen oli nyt tuittu päällä. Hän äyskäisi. Joutenkos teitä pitäisi tässä syöttää? Vaimo viskasi silloin vihaisena hänelle vihdan ja äyskäisi vastaan. Siin on vihta! Ala kömpiä siitä saunaan luitasi hautomaan. Ärjyy vielä siinä kahvu ja kiljuu kuin parempikin. Hän poistui vihaisena ja Vatanen alkoi päivitellä. No vie sun vihta, housu, tätä akattomana elämistä. Tuolla tavalla ne räiskävät ihan vasten silmiä. Ja nyt harmitti Vatasta. Saunan lauteelle päästyänsä päivitteli hän sakeassa höyrypilvessä. No jokohan tuo Hyvärisen tyttö teki semmoisen tekonsa, että ei tule. No, tekiköhän tuo märämoisen jutun? Mutta juuri silloin avautui ovi ja eikös Antti Ihalainen työntänyt siitä saunaan? Vatanen tiedusteli,
Ei, ihalainen, kun se on siellä. No, minähän se täällä koluan. Saunassako sinä olet jo kylpemässä, selitti tulija. Kah, saunassa. Se Ristiina sanoi päivällä, jos lämmitettäisiin sauna. Riisu yytäsi ja tule yhteen löylyyn, riemutsi Vatanen höyryn paljouden seasta. Antti riisuutui ja kohosi lauteille. Häviten sinne kuin taivaan pilveen. Istahti, heitti vettä selkäänsä ja selitti. Tuossa sanoivat, että sinä olet saunassa, niin arvelin, että jos tässä menisi yhteen löylyyn. Molemmat ähkivät ja puhkivat hetken. Viimein tiedusteli Vatanen. Onko sinulla löylyä? Saisipa tuota vielä lisätä, vastasi Antti. Vatanen löi löylyä ja kohta suitsusi uunisakeana höyrypilviä. Sauna oli nyt pakahtua höyrystä. Lauteilla sakeassa läpinäkymättömässä pilvessä myllersi kaksi samannäköistä ja kokoista pulleata olentoa. Oikeastaan ei näkynyt mitään, mutta kuului vihdan ropse ja hiljainen buhina. Vai Ristiina se kärtti lämmittämään saunaa, sai Antti välillä huokaistuksi. Vastasi Jussi ja saadakseen jotain tietoa asiastaan yritti hän jo sitä lähetä kysyen Kotvasen kylvettyään. Vai saisi hyväärinen niin paljon tammasta. Ai. Sitten seurasi äänetöntä kylpemistä. Vihdoin lakkasi läiske ja puhina. Miehet vetäytyivät pitkälleen penkille ja niin kuului vain sulotunteen aiheuttama ähkinä. Kun sitä oli Kotvasen jatkunut, ilmoitti Antti. Sanoi se hyvärisen tyttö tulevansa. Kuului taas, kunnes Jussi Vatanen tiedusteli. Pannaankos vielä löylyä uunille? Pannaan vain! Ja nyt alkoivat taas vihdat iloisesti läiskiä. Ei koskaan ollut Vatanen heiluttanut lehtevää vihtaa sillä riemulla kuin nyt. Antti kehäsi vähän saunaa ja Vatanen myönsi. Ei, kyllä se on tuo kylpy oikeata maamiehen herkkua. On se. Pyllistyn, niin minä kylvetän peräpuoliasi, myönsi Antti ja Jussi ihastui. No kylvetä Veikkonen, niin. Ai, kas, kun se tekee hyvää, ai. Vai sanoi hyvärisen tyttö tulevansa? Lyö sinne ylemmäksi, sinne lapaluille asti. Ja hankaa vähän vihdalla. Hankaa sieltä ylempääkin. Nyt minä pyllistyn. Kylvetä sinä, keskeytti Antti punaisena ja Jussi alkoi käytellä vihtaa käskien. Pyllisty paremmin. Pyllötä niin, että otat käsillesi penkistä takapakkia, jotta ei selkä hytky. Hiero vähän vihdalla, kehoitti Antti ja Jussi alkoi hieroa. Siinä kumarruksissaan ollen käsi penkissä pidellen, toisti nyt Antti Jussille. Sanoi se tyttö tulevansa ja ukko Hyvärinen on mielissään. Arvaahan tuon. Hieroko minä täältä paksummaltakin paikalta? Hiero. Rupeahan mahallesi penkille, niin sitten se paremmin ottaa maistuakseen. Siinä tuolla tavalla ollessa antaa selkä vähän perää ja hetkuu, pyysi silloin Jussi. Antti totteli. Punaisena vähän itseään kutristellen kehoitteli hierottava. Hiero sieltä kupeilta.
sieltä nivuusista. Lyki nyt harteita myöten. Nöplöttele niitä selkälihoja. Hyvä löyly tässä saunassa on. On sinulla lihava selkä. Ihan hylly, todisti Jussi. Ei tämä minun selkäni ole mitään pirhosen selän rinnalla. Siinä selässä on läskiä, kainosteli Anttia, kun kerran puhe oli johtanut selkien lihavuuteen, ihasi Jussi Vallesmannia. Mutta ei se pirhosenkaan selkä ole mitään tämän Liperin Vallesmannin selkään nähden. Kun sitä saisi saunan löylyssä oikein lykkiä, niin kyllä siinä liha olisi liikkeessä. Onhan sillä selkää tällä Vallesmannilla. Ei sitä tarvitsisi suurenkaan pitäjän Vallesmannin hävetä, sanoi Antti. Kun se osa kylpyä oli suoritettu, ehdotti Vatanen. Pannaan nyt jo loppulöylyt ja valellaan tuolla kuumalla vedellä. Otahan tuo kippa ja valelle sinä ensiksi. Sauna oli taas höyryä täynnä. Sen seassa riemuitsi Ihalainen. Tuntuvat jo luut rupeavan vetreytymään. Auttaa se tämä kylpy maamiestä. Auttaahan tämä, vastasi Jussi. He olivat kylvyn suloiden miltei loppuun kylpeneet. Nyt he istuivat rinnatusten lauteiden peräpenkillä, kumarassa kuin kaksi kylvyn jumalaa valtaistuimellansa. Iho oli paistunut punaiseksi ja nenänpäästä norui vesipisaroita lattialle. Kuului hiljaista suloista huokumusta. Oi, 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 oi. Siinä he istuivat ja huokuivat, kuin olisivat olleet siihen opetetut pari hevoset. Jussi Vatanen arveli silloin, konsti on osata elää oikein, mutta vielä suurempi konsti on oikein kylpeä, niin jotta tuo syntinen lihakin saapi jotakin nauttia tässä ajallisessa elämässä. Se ukko Simosvainajahan, se osasi kylpeä niin, jotta muu talonväki, kun katsoi vain sitä, niin joulukahvitta olisivat olleet. Muisteli Antti ja nyt istuivat he taas rinnatusten höyrypilvessä ja antoivat lihan nauttia. Siinä istuessaan aprikoi Antti. Onkohan taivaassa saunarustinkia? Ei suinkaan se ilman sitä, virkkoi Jussi omaa asiansa ajatellen. Kylpy oli lopussa ja paitaa päälleen pujottaessaan meni hän taas samaiseen asiansa järkeillen. Johan minä tässä saunaan tullessa sanoin, että ei se niit hyvärisen tyttö vain niin hullu ole, että ei omaa etuaan älyä katsoa, kun on kerran ripillekin päästetty. Sillä ei niitä nyt ihan tuhmia Liperissä ripille lasketa. Eihän niitä lasketa. Tekötilläkö sinä olet voitanut lapikkaasi, kun siltä haisevat? Hokaisi Antti. Jussi vastasi, tekötillä. Niin ja onhan sillä hyvärisen tytöllä viisas isä. Niin jotta olisihan se oikaisut, jos ei tyttö itse olisi älynnyt. Housujako sinä haet? Housuja. Kas tuossahan ne ovat. Jussi viskasi Antille housut ja johtui niistä asiaa iloiten. Onhan tässä jo housut pesun tarpeessa, sillä kun ei sitä omituista akkaa ole, niin ei sitä tuota vierastakaan ilkeä tässä joka viikko pitää pesemässä ja sille palkkoja maksaa. Hän veti housuja jalkansa ja kehui. Vaan kunhan se hyvärisen tyttö tähän vartonaiseksi talon akaksi tulee, niin se pitää lähteä liian housuistakin, kun se hyvän lipeän keittää ja omin käsin pesee ja huuhtoo. Pätii ne housut silloin jalkaansa vetää. Pätii, murahti Antti. He olivat jo pukeutuneet ja lähtivät tupaan. Neljäs luku.
Seuraavana aamuna valmistuivat he jo varhain lähtemään kihlojen ostoon. Antti kyllä vähän valitteli, kun ei tullut Anna-Liisalle annetuksi tietoa, mutta sitten lohduttausi sillä, että mikäpä toisella on siellä hätänä. Saisihan hän sen sitten tultuakin tietää. Mutta siinä lähtöä tehdessä kaivoi Jussi piilosta pullon, jossa hilkkui veden näköistä. Kun hän hilkutteli siitä, näki Antti, mitä pullossa oli. Mutta saatuansa Niirasen asiassa maksaa kovat sovinnaiset olivat he luvanneet keskenään, etteivät enää koskaan viljelisi väkeviä juomia. Eikä kumpikaan tahtonut sitä lupausta ensimmäisenä rikkoa. Mutta kun pullo oli Kotvasen pöydällä ollut ja he sitä salavihkaa katselleet, alkoivat he sitä jo ajatuksissaan kierrellä ja ikään kuin houkutella toinen toistaan rikkomaan lupauksensa. He miettivät, miten alkaa, jottei toinen vain huomaisi. Jussi hilkutteli taas pulloa, ikään kuin tarkastellen, mihin sen viinan siitä panisi. Silloin kysyi jo Antti. Vieläkö siinä on? Vielä. Vaiettiin hetki. Taas kysyi Antti, kun Jussi näytti aikovan kätkeä pullon. Onko se sitä Niirasen aikaista vielä? Nyt alkoi Jussi selittää. Sitähän minä tässä ajattelin, että olisiko häntä ottaa sieltä joilta häitä varten sen ukko Hyvärisen maistiaisiksi. Tämä on vielä samaa, joka villitsi meidät ukko Niirasta pieksämään. Yli 20 vuotta oli se saanut olla koskematta. Nyt oli koko pullo ensi kertaa sen surullisen tapauksen jälkeen käsillään. Jussi pani pullon pöydälle ja miehet katselivat sitä ja muistelivat vanhoja aikoja. Antti jo sanoi, oli se aika tappelun mätäkkä. 4 lehmää näet meni sen kylkiluista. Olihan se koko nujakka, mutta ei ole sen koomin villinnyttykään, muisteli Vatanenkin. Taas katselivat he surullisina pulloa. Jussi selitti. Pitää sitä ukko Hyväristä varten tuoda. Aioin ottaa tuon pullon mukaan, jotta ei tarvitsisi uutta pulloa ostaa, vaan kun siinä on tuota entistä. Hetken kuluttua hän lisäsi. Mihinköhän tuon entisen panisi? Antti epäröi. Hän yritti toki varovasti kierrellen. Mihinkäs sen viinan osannee panna? Kauan he saivat siinä kierrellä. Kun asia ei ruvennut sillä lailla edistymään, teki Vatanen ruton päätöksen ja sanoi. Sitähän tässä minäkin ajattelin, jotta otetaan se lähtiessä, niin saa tyhjäksi pullo, jolla voi tuoda häiksi. Antti vähän väkisten näön vuoksi, mutta lopulta myönnytti. Kakun, sinä nyt sitä niin tyrkytät, niin eipähän tuo nyt viisasta miestä muutama ryyppysen hullummaksi tee. Eihän se mitä tee. Tämä nyt muutama pisara, vakuutti Jussikin ja he alkoivat ryypiksiä. Tamma juosta lötketteli laiskasti. Jussi alkoi nyt tarkemmin asiaa perätä, kysyi. 6 kekoako sillä Hyvärisellä on ruista? 6. Vai 6? 6. Vieläkö siinä pullossa on? Vielä. Miehet ryyppäsivät ja Jussi meni asiaa syvemmälle. Hän tiedusteli, syöttivätkö he sinua Hyvärisessä? Syöttiväthän ne, myönsi Antti ja Jussi heltyi tunnustaen. Höyliä väkeähän se on se Hyvärisen joukko. Onhan se ollut höyliä. Tässäköhän se on sen Mikko Niirasen tiepalsta. Jussi ei sitä tiennyt eikä siis vastannut, mietti vain asiansa ja kysyi taas. Vai 6 ruiskekoa on Hyvärisellä? Ei tainnut tulla puhetta muusta asiasta. Tulihan siinä muistakin. Niistähän minä Makkosen
sian porsaista aloitin, selitti Antti. Ai vai niistä sinä niin kuin lähdit veivittämään? Niistä? Taisi siihen pulloon vielä jäädä. Jussi kaivoi pullon taskustansa, mutta ei hän ollut aivan tyytyväinen, kun ei Antti itse sanonut, että hän oli puhunut siitä 1000 markastakin. Taas hän kysyi, ei tainnut tulla sinulla muusta puhutuksi kuin niistä Makkosen sianporsaista. Puhuttiinhan siinä toki lehmistäkin. Taisi tulla siitä sinunkin mustasta lehmästäsi puhutuksi, muisteli Antti ja Jussi kysyi. Sanoitko sinä, jotta se poiki? Sanoin. Ei se tuo tamma enää viuhoitakaan häntäänsä. Jussi murjotti äänet. Antti joutui nyt hautomaan ajatuksiansa, mutta viina ja päivä raukaisi niin, ettei hän jaksanut mitään ajatella. Aivan umpimähkään sanoen tokaisi hän, antaa se hyvärinen tytölleen kelvollisen akan osuuden. Jussille oli se ilo sanoa. Nyt ei hän enää udellut luuli näitä Antin sanoneen sen hyvärisen pyynnöstä. Hän riemastui, kaivoi pullon, tarjosi ja selitti. Onhan se Anna-Kaisa pulska tyttö näin ikämiehen katsoen. Ja varsinkin kun ukko vielä antaa hyvät myötäjäiset, niin ei siinä ole mitään katumista. Antti haukotteli. Viina alkoi nousta päähän. Mutta Jussin kieli alkoi päästä siteistä. Pullo sitä teki työtä muun hyvän apuna. Mies alkoi jo kertoa omia salaisuuksiaan. Pitkän aikaa olivat he niin ajaneet ja jo välillä pari kertaa hihkaisseetkin, kun Jussi tunnusti. Oikeastaan minä alkuaan nuorena ollessani ajattelin sitä Kaisa Karhutarta. Mutta tällä eukkovainajalla sattui olemaan muutakin kavetta ja oma talo oli rappiolla, niin tuli arveluksi, jotta menköön Karhutar sille Makkoselle. Vai Karhutarta sinä silloin, tokaisi Antti. Jussi pyyhkäisi jo silmäkulmaansa, johon vanha muisto herautti vettä. Nyt hän jatkoi, Kaisaahan minä silloin. Otetaan nyt pullosta, keskeytti hän, kun pyrki itkettämään. Ryypättyä hän jatkoi, Akkosellehan se sitten Karhutar menikin ja täällähän ne joilla kuuluvat asuvan. Ota sitä pullosta. Ja Antti otti ja Jussi otti myös. Viina alkoi huuhdella pois vanhan rakkauden suruja. Jussi jo hihkaisi. Mutta perhanan kaunis tyttö se Karhutar olikin. No ei tamma. Viuhaitapas vain sitä häntääsi senkin emälehmä. Ärjäisi hän lopuksi tamman kujeesta suuttuneen antoi ohjaksen periä tammalle ja kiljaisi. Tamma. Anna tamman heiluttaa häntänsä, on tässä maailmassa tilaa. Hihi, tamma, hihi. Hihkaisi jo Anttikin. Tamma alkoi juosta täyttä ravia. Ajettiin, ryypättiin, Jussi kehaisi. 1000 markkaa tuosta tammasta saisi maksaa ja se vain ei lähtisi vataselta. Juokse, tamma, anna nyt hoitoa. Tamma porhasi jyrkkää alamäkeä myöten täyttä ravia. Hihi, hihkaisi Jussi. Ha-ha, yhtyi siihen Antti. Jussi kerskasi, kun tamman vauhti hiljeni. Iloita sen pitää hyvärisen tytön, kun vataisen Jussi sitä tammallaan pappilaan porottaa. Ota minua kaulasta kiinni, ihalainen lekistä. Niin, no ei. Hehehehe, kertasi Antti. He ajoivat käsi kaulassa ja yrittivät jo pieneksi lauluksikin panna. Antti kysyi, oletko sinä humalassa? En. Vai et? En minäkään sitten ole. Pillitti Jussi vastaukseksi ja tamma sai nyt ohjaksen perje. Erässä paikassa tuli heitä vastaan kotipuolen mies Ville Huttunen ja yritti puhua. Brrrr, ihalain onko se on jo vatainen? Minnekö te ajatte? Mutta Jussin tamma porhalsi vain ohi. Kun Huttunen yhä huusi, minnekä te ajatte? Eikä oikein tehnyt mieli jo kaikille asiata huutaa, koska ei oltu vielä kuulutettukaan, niin kehoitti Antti.
Sano, jotta Amerikkaan. Amerikkaan menee tämä ihalainen. Ja minä olen vain muuten kyydissä, mutta jos riehainnut, menen minäkin mukaan. Huusi Jussi oitis taaksensa ja Huttunen alkoi siunalla itsekseen. Herra isä siunatkoon. Mikä sille nyt ihalaiselle tuli kuin Amerikkaan? Ja heittiköhän tuo kontunsa ja akkansakin tänne? Hän huusi vielä miesten jälkeen. Minnekäs sinä ihalainen akkasi heitit? Sano lemmolle, jota minä sen hylykäsin, kehotti Antti Jussia. Jussi täytti pyynnön. Ei ihalainen välitä vanhasta akasta. Amerikassa saa nuorempia. Ei tämä. Vie terveisiä Liperiin, huusi vielä Antti. Ville Huttunen oikaisi itsensä suoraksi kuormansa päälle, kiirehti hevostaan ja iloitsi. No kyllä se nyt variksen akka kahvit keittää, kun minä vien sille ensimmäisenä tämmöiset terveiset. Vähän ajan kuluttua tuli miehiä vastaan nahkakauppias Kukkonen, joka ajeli lammasnahkoja ostamassa. Kun hevonen porhasi hänen ohitseen, hihkaisi Antti. Nämä pojat menevät Amerikkaan. Hei, anna Vatanen tammaan huhkia. Silmät pyöreinä katseli vastaan tulija heidän jälkeensä ja siunaili hänkin ymmärtämättä, mikä oli talon isännät saanut lähtemään Amerikkaan. Ohi päästyään puheli Antti. On se ravakka juoksija tuo tamma. Senköhän se on Riikosen Orin peruja. Sen se on. Saso tamma. On se tämä akalliseksi pääsy taas aika kipakkaa peliä, liemutti Jussi. Tamma laukkasi. Sattui aukeamaan rinnustin ja juuri kun Jussi napeloi sitä kiinni, lähestyi Tahvo Kenonen. Se harmitti sekä Anttia että Jussia, sillä Jussi tiesi Anna-Kaisan rakastaneen Tahvoa ja Antti tiesi taas Tahvon kosiskeleen Anna-Liisaa kanssaan Hilpaa. Ynseiksi tekeytyivät nyt molemmat miehet ja pikku vekkuleiksikin. Tahvo tuli, pysähtyi ja kysäisi. Ihalainenko se tässä on ja Vatasen Jussi? Kas, Tahvo Kenonenhan se on, vastasi Jussi. Kenonen vakuutti sen olevansa ja menevänsä Liperiin. Silloin kysyi ihalainen, astumallako sinä Kenonen vain kuljet? Kenonen vähän nenäytyi kysymyksestä ja vastasi. Elä sinä ihalainen ylpeile hevosillasi. On se Paavalkin jalan vaeltanut. Mitäs sinulla on siinä pussissa, pisti siihen Antti ivalla. Kenonen ylpeili edelleen. Kuule ihalainen, Kenosen ompelemissa housuissa on Juvan rovastikin saarnannut. Ja semmoisen saarnan pitikin Maarian päivänä, että Voutilaisenkin akalta pääsi itku. Elä silloin kysy, jalanko se Kenonen kulkee. Ole ääneti, suuttui Antti. Mutta Kenonen ei ollut ääneti. Hän muisti Anna-Liisan lupauksen Antin kuoleman jälkeisestä naimisesta. Hän kerkkasi salaperäisenä. Oletko ääneti? Kuule, Antti ihalainen, elää sinä ylpeile sillä talollasi, sillä et sitä vielä tiedä, vaikka kuka sinä sinunkin talosi kerran isännyttä pitää. Jussi oli saanut valjaat kuntoon, hyppäsi kärriin ja hihkaisi tamman täyteen raviin. Mutta Kenonen jatkoi matkaansa. Hän tuli variksen mökkiin juomaan vettä janoonsa. Mutta siellä kuuli hän ihmeellisiä asioita. Ville Huttunen oli siellä syöttänyt hevostansa ja kertonut, että ihalainen ja Vatanen olivat matkalla Amerikkaan. Entäs se ihalaisen akka? Kysyi silloin Kenonen hämmästyneenä. Variksen eukko siihen selitti ja päivitteli. No kun se on se... Paha henki villinyt koko sen ihalaisen niin, että se on hylännyt akkansakin ja lähtenyt toisen jäljestä lentämään. Vanha mies! Ihan on näet ottanut laillisen eron Anna-Liisasta. Itse variskin siunaili siihen. No kyllä se villitsijä saa vakaankin miehen vietelyksi, kun kerran sen verkkoon joutuu. Niin kuin nyt se ihalainenkin ja Vatanen. No saa se villitsijä. Pään nurin.
mutta nyt riemastui Kenonen. Nuoruuden rakkaus leimahti hänessä. Hän kysyi jo, ei jäiköhän se Anna-Liisa muuten hyvin voimiinsa? Kas, mikä sillä on? Terve ja riski ihminen, jotta olisi luullut ihalaiselle vielä kelpaavan monet vuodet, vastasi Iida. Vai vielä se on Anna-Liisa riskityö, akka? Ja entäs lehmät? Siihenkö ne ihalaiselta jäivät? Iida selitti Huttuselta kuulemaansa ja siunailee. Siihen ovat jääneet lehmät ja hiehot. Paha henki näet oli villinyt miehen niin, että lähti ihan paljailla housusillaan. Kenosen päätös oli valmis. Hän katsahti nopeasti pukuansa. Se oli vanha ja rutistunut ja housujen takapuolella oli pieni korjaustarpeen. Innoissaan hökäisi hän silloin. No, nyt teki Kehno kerran viisaan teon, kun vei ihalaisen eväänään. Hän kopeloi takapuoltaan ja lopetti suuttuen. Kehnokohan nuo housujenkin syötävät nyt repi. Oiti se riisuutui hän alushousu silleen, otti vaatteensa harjattaviksi touhusi ja kysyä pöläytti. Iidako se on tämän variksen akan nimi? Iidaksihan ne tätä papin mukaan haukkuvat, vaikka olisihan se näin mökkiläisen akan nimeksi välttänyt vaikka paljas Maija, tai vaikka Suso, mukasi varis. Kenonen hääräili ja käski silloin Iidaa. Panepas variksen akka siellä lieteen tulta, jotta saa tässä rässirautaa varistaa ja rässätä housut ja paltot sileiksi kuin peili. Käy hakemassa kuivia risuja, jotta syttyy välemmin. Iida totteli. Itse Kenonen alkoi pyyhkiä pöydältä pois variksen äsken hakattuja, kuivamaan levitettyjä tupakoita ja komensi kiihkoissaan. Vie pois, varis. Ne tupakan törkysi pöydältä, että pääsee sinä housuja paikkaamaan ja silittämään. Hetken kuluttua sujautteli hän silitysraudalla housujansa, puhdisteli ne enemmistä tahroista, pukeutui ja lähti hylättyä Anna-Liisaa kosimaan. 5. luku. Oli siitä mennyt se päivä loppuun ja tullut yö. Se yökin oli mennyt menojansa, ei aivan kokonaan, mutta jo aamupuolelleen. Silloin heräsi ihalainen ensiksi ja alkoi puolittain tajuttomana kopeloida tupakkakamppeitaan pääaluksen alta. Mutta tätäpä ei löytynytkään. Se tuntui pakenevan. Hän nousi polvilleen ja alkoi kömpiä etsiä pimeässä, taputellen kämmenellään lattialle levitettyjä olkia. Ihmetteli hän myöskin, mitenkä hän ei pudonnut sängystä. Siinä taputellessa sattui kämmenen alle jotain pehmeämpää ja Antti oli löytäneensä pieluksen, kun se älähtikin ja sanoi unensekaisella Jussi Vatasen äänellä, kuka horna se kasvoille taputtaa? Nyt meni Antti sekaisin. Hän ei hoksanut, miten asiat oikeastaan olivat, vaan kysyi pöhlönä, Vatanenko se on? Vatanen kuorsasi kerran ja käänsi kylkeään. Antti alkoi taas kopeloida, mutta mitään ei löytynyt. Tuntui vain kivistävän päätä. Hän istahti polvet pystyssä ja ajatteli kuin unissaan eläjä, mitä tämä pimeys merkitsi? Vasta kotvan istuttuaan hän tuli myös ajatelleeksi, missä hän nyt oikeastaan oli. Pitkällisten ponnistusten jälkeen hän sai sen verran selville, että heidän pitäisi olla joilla. Mutta olivatko he siellä? Ja missä siellä? Sitä hän ei käsittänyt. Hän ryhtyi taas kopeloimaan pimeässä ja haparoi Vatasen käsiinsä, alkoi tätä nykiä ja herätteli. Vatanen! Nukutko sinä, Vatanen, hei? Vatanen ärähti ja käänsi kuvettaan. Antin päätä alkoi pahemmin pakottaa. Kauan istuttuaan hän nukahti istualleen. Ja nyt hänen rasittuneet ajatuksensa loihtivat hänen uniinsa rosvoseikkailun, samanlaisen kuin oli kerran Mäki Olkkoselle tapahtunut. Öisellä metsätiellä hän piti rosvoa kiinni. Tukki sen suuta ja koetteli itse olla ääneti, että ei vain kukaan rikoskumppani kuulisi ja osaisi tulla rosvon avuksi.
Tämän rosvojutun oli hänelle kertonut Vatanen tällä samalla kaupunkiin tulomatkalla, ja nyt näki Vatanen itsensä siinä unessa. Ja juuri sillä hetkellä sattui Antti heräämään peloittavasta unestaan ja kahmasi pimeässä Vatasen kasvoja. Siitä heräsi Vatanen ja nyt luuli kumpikin joutuneensa rosvojen käsiin. Oitis tarrasivat he toinen toisiinsa kiinni, aivan niin kuin Olkkosen rosvojutussa kerrotaan tapahtuneen, ja niin alkoi paini Pilkkosen pimeässä. No, oteltiin siinä hetkinen. Ei kumpikaan uskaltanut huutaa tuntemattomassa pimeydessä. Oljet kahisivat permannolla ja kuului vihaista puhkimista, kun miehet kieriksivät mitä ankarinta sylipainia sysimustassa yössä. Mutta äkkiä avattiin luukku, jolla pieni ikkuna oli suljettu. Miehet tunsivat toisensa. Kohottautuivat pehkuille polvet pystyssä istuen kyyköttämään. Tuntui niin nololta, että kumpikaan ei iljennyt kotvaan aikaa mitään puhumaan. Viimein raapi Antti korvallistansa ja huomautti lattialle levitetyistä oljista. Ruisolkia ne näkyvät olevan. Jussi vaikeni. Hyvän tovin istuivat he nyt äänettöminä pehkuilla ja molemmilta tuntui olo hieman ilkeältä. Vain pitkän ajan kuluttua selitti Vatanen erehdystään. Minä ihan luulin rosvoja olevan. No niinhän minäkin, yhtyi Antti. Taas melkoisen tovin kuluttua päivitteli Vatanen ikään kuin itsekseen. No, otappa. Ja sokaise ihminen. Nyt istuivat he taas ja miettivät, missä olivat. Kyllähän sen piankin käsittivät, kun huomasivat rautaristikon ikkunassa, mutta eivät he siitä sen enempää maininneet. Kauan he istuivat sanattomina polvet pystyssä, kunnes Antti kysyi, ei taida sinullakaan olla piippua mukana, että olisi saatu savut. Jussi raapi päätään ja vastasi, ei taida olla. Ja tammakin on juottamatta. No, mitäs muuta kuin istua ja odottaa. Niin he tekivätkin. Antti siinä muisteli. Oli se hyvä löyly sinun saunassasi toissa iltana. Jussi ei vastannut. Hetken perästä lisäsi Antti. Jokohan se Kettunenkin on saanut saunansa kylpykuntoon. Johan se kuuluu viime viikolla siinä löylyt ottaneen, murahti siihen Jussi. Ja taas istuivat miehet ja tyytyivät kohtaloonsa. Kauan olivat ääneti. Antti tarkasteli olkia ja aprikoi, mistähän ne tänne olkia ostavat? Kuka häntä tietää, vaikka kasvattanevat oman konnun pellon. Arveli hänelle Jussi ja Antti, joka puristeli olkia ja myönsi. Hyviä olkia ne ovat olleet. Samaa mieltä oli Jussikin myöntäen. Kyllä niitä lehmä olisi syönyt. Apua vain ei kuulunut, vaikka tuli täysi päivä. Antti oli noussut, tarkasteli ikkunan ristikkorautoja ja arveli. On siinä paksua rautapunttia. Mitähän lienevät heistä tuohon ikkunaan panneet? On siinä paksu rautakanki ollut, tuumiskeli Jussi ja lisäsi puheen jatkoksi. Tuommoista kankeahan se Kettunen osti kärrin akselikseen. Antti myönnytti. Kestäähän tuommoinen akseli, kun ei järin suuria kuormia pane. Kestää. Ylvästeli Jussi ja päätteli puhetta pitkittääkseen. Hyvästi kolmen jauhokulin kuorman saa Kettunen panna, eikä se akseli vai sittenkään katkea, jos ei nyt ole järin kuopikas tie. Kestäähän se kolmen kulin painon, jatkoi Anttikin kyykistyen entiseen asentoonsa. Nyt täytyy Jussi jatkaa. Niin. Ja vaikkapa nyt vähän notkuisikin vanhempana, niin eihän se silti pilalla ole, jos nyt ei järkiään poikki katkea. Oikaisee vaan ja panee tallaa, niin on taas kuin uusi akseli.
Ka, uusihan siitä tallattamalla tulee, myönnytti Antti. Mutta sitten loppui taas puheenaihe. Antti pinnisti sitä keksiäkseen ajatuksiaan ja löydettyään sen arveli. Onkohan sen Koposen ruunan patti parannut, kun se leikkuutti sen mustalaisella? Jussi tunsi asian ja myönsi. Onhan se parannut, kun ruuna kuoli. Odottivat miehet taas puolisen tuntia. Antti katkaisi nyt äänettömyyden ihmetellen. Vai kuoli se Heikki Koposen ruuna siitä mustalaisen tohtoroimisesta? Kuoli. Aika kävi pitkäksi kuin nälkävuosi. Jussi jo tuskasteli, kun olisi jyskyttää tuohon oveen, jotta avaisivat. Mutta samassa saapui apukin. Ovi avautui ja poliisi ihmetteli kynnyksellä. Kylläpä ovat olet pehkuina. Mikähän täällä on tuolla tavoin piehtaroinut? Otti vähän oudolta koko miehen puhe ja hymyyn tahtoi vetäytyä poliisinkin suu hänen nähdessään nämä kaksi samannäköistä ikämiestä istua kököttämässä pehkuilla keskilattialla rinnatusten kuin kananpojat yöpuulla. Naurahti hän ja selitti. Nyt olisi tutkittava sitä eilispäiväistä asiaa, jos herrat niin kuin lähtisivät. Silloin koetti Antti kääntää puhetta toisaalle toivossa, että ehkä se siinä sotkeutuisi koko asia. Hän kysyi poliisilta, onkohan se Pekka Parviaisen puoti vielä siinä entisessä paikassaan? Siinä sanoi poliisi sen pysyvänkin, mutta yhtä hyvin hän vain vaati heitä lähtemään. Jussi yritti silloin tekeytyä ystäväksi. Hän kysyi, mistä pitäjästä se tämä poliisi on vielä syntyisin? Kiihtelysvaaralta. Mutta jos sitten lähdettäisiin jo, vastasi poliisi. Vai kiihtelyksestä? Sieltähän se on tämä minunkin tammani Kettusen Pekalle tullut. Se taitaa olla iso pitäjä se kiihtelys. On, poliisimestari suuttuu. Niin, jotta jos jouduttaisiin. Jussi yritti vielä jotakin keinoa, mutta poliisi rauhoitteli käskevästi. Ei siellä nyt vielä päätä poikki puraista. Aletaan vain mennä. Ja mentävä siitä oli. Tutkinto oli jo lopussa. Jussi, kun kuuli, mistä kaikesta heitä syytettiin, ihmetteli. Eihän sitä nyt olisi ennätettykään tehdä semmoista pahan paljoutta, kun vasta illalla tultiinkin. Kiellän sitä puhumasta, ärähti silloin poliisimestari poliisille ja tämä neuvoi Jussia. Ei saa turhaa pölistä. Jussi vaikenikin ja raapi harmissaan korvallistansa, kunnes poliisi kehoitti. Saatte mennä takaisin putkaan odottamaan raastuvan oikeuden istuntoa. Ja turhaan yritti Jussi tehdä tänään moittien vihoissaan poliisille. No on se rovastinkin poika juopotellut joilla. Vaan eipä sitä panna putkaan, kun se on papin poika. Mutta kyllä maamiestä könyytetään oikeuden eteen, kun se vain sattuu vaikka vähän aivastamaan tai pikkusen kipakampaa juoksua omalla hevosellaan ajamaan. Aamulla he taas kyykättivät olilla odotellen raastuvan oikeuden istuntoa. Jo alkoivat miehet puhella asemastansa hiukan vapaammin. Antti näet ihmetteli, kun ne eivät putkaan laita saunaa. Siihen toivomukseen yhtyi Jussikin järkeillen. Olisihan tosiansa paljon mukavampi maata saunan lauteella ja kylpeä iltikseen kuin tuossa lattialla kyhjötellä. Eihän niiden tarvitsisi olkiakaan ostaa. Ja kyllä sitä tavallinen maamies tyytyisi paljaillakin saunan lauteella muutaman yön nukkumaan. Tyytyisi sitä, lupasi Anttikin. Tyytyisi. Ja jos vielä toisikin vaikka vanhan hevosloimen alusekseen, niin hätäkö sitä olisikaan lämpimillä lauteilla nukkuessa? Kaikenlaiset kompeet niillä herroilla vai pitää ollakin, kun nyt esimerkiksi tämä putkakin, ihmetteli Jussi. Mistä heidän päähänsäkin pitää kaikkien metkujen johtua?
joutui sitten asian oikeudellinen tutkiminen. Raastuvassa tuomari luki pitkän päätöksensä, jossa Antti Ihalainen ja Jussi Vatanen molemmat Liperin taipaleelta tuomittiin juopumuksesta, rähinästä, hurjasta ajosta, katutappelusta, poliisin vastustamisesta, akkunan särkemisestä ja torikauppias Kankkusen kojun kumoon ajamisesta, vetämään sakkoa niin ja niin paljon, korvaamaan vahingon sillä ja sillä summalla, sekä maksamaan kuluja ja kipurahoja sen ja sen verran. Tyynenä kuunteli Jussi alkua, mutta jo keskipaikkoilla kirosi hän Antille. Yhäkö sillä lemmolla piisaa? Ja kun siitä ei tuntunut loppua tulevankaan, kiehahti veri ja kun tuomari oli lopettanut, sanoi harmistunut Jussi hänelle suoraan. Elää pölötä! Hänet tuomittiin nyt maksamaan sakkoa oikeuden loukkaamisesta. Se jo otti Antinkin luonnolle ja hän huomautti. Olkoot muut asiat miten hyvänsä, mutta sen minä vain sanon, että kyllä se on helvetin väärin tehty tätä alamaista kansaa kohtaan, jotta nämä herrat ja muut joutilaat panevat kaiken maailman pahat ja rasitukset talonpojan niskaan. Oikeus julisti nyt uuden päätöksen. Tuomiten Ihalaisenkin maksamaan sakkoa oikeuden loukkaamisesta. Oikeussalista pois päästyä menivät he Antti Parviaisen kartanolle, istahtivat rinnatusten hirsiläjälle, panivat tupakan, imeksivät piippujansa ja miettivät. Viimein ihmetteli Vatanen. Seköhän tuo Niirasen viinan tähden jaksoi tämmöisen jutkun tehdä. Antti aprikoi kauan ja myönsi lopulta. Eiköhän tuo liene se tehnyt. Hän punnitsi vielä asiaa ja paransi. Kyllä kai se itse kehno on siinä rienannut hierimenä. Sillä ei suinkaan se kukaan muu sillä tavalla ilkeiskään ihmistä villitä. Ei ilkeäisi. Kehno se on ollut, uskoi nyt Vatanenkin. Ja putkaan näet jutkautti meidät se Niirasen vanhan pullon tapakana. En paremmin sano. He jatkoivat asian pohtimista ja harmistuivat kehnolle ja viinalle. Ja sitten he laskivat, miten paljon asia oli tullut heille maksamaan. Ei Jussi voinut olla raivostumatta tammallensa. Hän löi sitä nyrkillänsä lautasella ja ärjäisi. Tamma silloin viuhautti häntäänsä. Moisesta Jussi yltyi silmittömästi. Hän syöksähti Tamman eteen, heristi sen nyrkkiään ja karjaisi. Viuhautapas siitä vain häntäsi senkin imisä, niin nyhtäisen pois koko huiskuttimeen, että jotta ei jää kuin selkäranka. Prrrr, siinä lehmä! Hän osui nyt kaivelemaan kärrillä olevia heiniä. Siellä sattui käteen täysi viinalekkeri. Suutuksissaan kätkeään sen heiniin ja ähisi viinalle. Tuotakin lientä piti sille hyväärisen kahmulle ostaa. Etotytöstä vielä. Eiköhän viinoita eläisi sekin. Mutta lekkeriä kätkiessä sattui käsiin se tyhjä viinapullo. Hän sieppasi sen, ryyppäsi, jos olisi vielä mitä ollut, haisteli varmuuden vuoksi ja paiskasi sitten pullon kiveen särpäleiksi. Ilkkuen sille ilolla ikään kuin voitokkaana uhitellen. Vieläkö nyt jutkautat ihmisiä poliisiputkaan? Mutta kun he hiukan myöhemmin söivät eväitänsä hirsiläjällä istuen, alkoi mieli rauhoittua ja vahinko unohtua. Lopulta Antti ryhtyi painamaan puheella koko harmia unohdukseen. Jussia ja itseään rauhoittaakseen hän muisteli, oli se isomahainen tuomari, se joka sakotti. Olihan sillä kolme meidän kihlakunnan tuomarin mahaa, se oli jo Jussinkin ajatus. Antti mietti sitä ja arveli, tottapa se sen tähden sakotti niin jumalattomasti, jotta saisi mahansa täyteen. Molemmat raapaisivat yhtä aikaa korvallistaan ja Jussi taas kummasteli. Mihin lemmon aikaanhan me ehdimme tehdä niin ylettömän paljon sitä pahuuden hantverkkiä, kun siinä oli tuomarillekin pölpöttämistä hyväksi tupakan panoajaksi ennen kuin sai ne kaikki loppuun luetelluksi. Olihan siinä monen sorttista pahuutta. Ja menet tiedä, miten paljon se oli siihen vielä lisää pulittanut, jos en minä olisi kieltänyt pölpöttämästä.
vaan herkesipäs, kun minä sanoin. Herkesi se, vaikka kyllä sitä harmitti, koska se sitten vielä lisäsi ne kaupantekijäissakot, myönnytteli Antti. Jussi punnitsi asiaa. Pahan tekoja tuntui olevan epäilyttävän paljon, ja hän jo epäili, kun nuo lemmot eivät olisi valehdelleet meidän päähämme. Mene, niitä tiedä tuntemattomia vieraita miehiä. Sitä epäili Anttikin ja arveli. Omat vieraat miehet, ne pitäisi varata näitä kaupunkiin lähtiessä. Omat? Omat pitäisi varata. Ei niistä vieraista näkijöistä ole muuta kuin Riesaa, yhtyi Jussi kehuen jo sitä omaa todistajaakin. Se Peijonniemen Koljonen, se oli hyvä ja selväpuheinen todistaja tämmöisissäkin asioissa. Se mies osaa puhua niin jullilleen ja asiaa myöten, jotta siitä vain ei ottaisi selvää, vaikka kuinka häntä tutkisi 100 tuomaria. Se pitkä Koljonenko? Se. Jos se olisi nytkin osunut paikalle ja me olisimme vain sanoneet, että puhupas sinäkin, Koljonen, niin tuomari itse olisi saanut sakkoa housuihinsa, kun se poika olisi asian mallanut oikein päin. Tuomari se olisi saanut, myönti Antti, niisti nenänsä ja valitti. Tuo nenäkin on tukossa. 6. luku. Ihalaisen Anna-Liisa oli iltasella jättänyt porstuan oven säppiin panematta, jotta Ihalainen pääsisi jyskyttämättä sisään tullessaan tulitikkuja hakemasta. Hän oli jo pitkällään sängyssä, kun juohtui mieleen, että olisi pitänyt peittää hiilos tuhkalla, jotta olisi tuli säilynyt huomiseen asti, kun ei ollut tulitikkuja. Oli hän jo nousemassa sitä peittelemään, kun muisti, että olihan se Ihalainen tikkuja hakemassa. Aamusella hän heräsi tavalliseen aikaan, katseli sänkyään ja arveli, kah, eikö se Ihalainen ole tullutkaan, kun sitä ei näy. Katsoi hän taaksensakin sänkyyn, mutta ei Ihalaista näkynyt sielläkään. Hän jo siinä ajattelemaan, jäiköhän se sinne yöksi, kun ei tullut, vaikka aukihan se on porstuvan ovi. Hän nousi, otti kahvipannun, avasi sen hatun ja haisteli sisusta. Kirpisti vähän nenäänsä, pani vettä pannuun ja huudellen sillä poroja pois sanoi, jo tuo joutaa huuhtua pois. Muikealle haisevat. Ja kaataen porot veden kanssa sumppipannuun sanoi hän lisää, keittää heistä sumppia, niin vähemmän tarvitsee keittäessä panna kahviin jauhoja. Hän kaasi sumppia pannuun, otti puun ja alkoi hämmentää liettä, arvelen keittää kahvia hiilillä. Mutta turhaan hämmenteli hän ihmetellen, kah, jäikö se nyt tuo hiilos illalla peittämättä, kun se on sammunut. Anna-Liisa alkoi toimittaa askareitansa. Kun piikakin oli nyt itse viikolla, oli näitä tavallista enemmän. Ei tahtonut ehtiäkään tehdä. Mutta tuon tuostakin otti hän puun, hämmenteli hiilosta ja etsi tulta, mutta ei. Ei niin ei. Silloin Anna-Liisa aina kohensi kahvipannun yhdestä paikasta toiseen. Tuossa aamiaisen korvilla hän sanoi, minnehän se Ihalainen jäi, kun se ei tule? Puolelta päivin oli Anna-Liisa ruokkinut karjan, tehnyt hevoselle appeen ja hommanut yhtä ja toista. Taas hämmensi hän liettä ja nyt hän jo avasi kahvipannun hatun, haisteli ja valitti. Vesikin jo ennättää ruveta pannussa myrtymään, kun se ei tule. Vähän jo suututtikin moinen vitkastelu. Eikä ruokakaan maistunut, kun ei ollut kahvia vielä saanut. Puolen päivän aikana poikkesi taloon eräs vaimo, pani nyyttinsä penkille ja joi vettä. Anna-Liisa tervehti nyt häntä kysyen, oletko sinä se Seppä Kanasen Maija-Liisa sieltä Lempaankoskelta? Sehän minä olen. Tämäkö se on se Antti Ihalaisen talo, myönsi Anna-Liisa. Tämähän se on. Sitähän minäkin, että tämä se on. Ne kylällä jo sanovat, että se on Ihalaisen talo, jossa on rinnepellolla hyvin suuri sontatunkio, selitti vieras.
Vai tiesivät ne sen tunkion, ihmetteli Anna-Liisa. Vähän aikaa istuivat he ääneti, kunnes Maija-Liisa kysyi, missä se Ihalainen itse on? Kah, niitähän se meni tulitikkuja hakemaan sieltä Ukko Hyvärisen talosta. Ja sillä matkallaanhan tuo vielä lienee. Ai. Tovin kuluttua kysyi Ihalaisen Anna-Liisa vuorostaan, kasvoivatko sinulle pellavat hyvästi? Eipä nuo erikoisen hyvästi, kun ei ollut siementä, millä keväällä kylvää. Mutta liinoja tuli 23 roivasta. Ai niin tuli liinoja. On siinä loukuttamista. Puhuttiin nyt yhtä ja toista. Maija-Liisa katsoa muljautti joskus kahvipannuun. Lopulta hän ryki kuivaa yskää ja valitti. Pölyköhän lie henkeen mennyt, kun kutittaa. Anna-Liisa kyllä ymmärsi sen, mutta kun ei ollut tikkuja, niin sanoi ainoastaan, vai kakistuttaa sinua. Mutta sama asia hautui yhä Anna-Liisankin mielessä. Puolisen tuntia istuttuun ja puheltuaan sanoikin hän, olisihan tässä pitänyt vieraalle kahviakin keittää, mutta kun se Ihalainen ei tule, niin ei näet saa tulta. Kanasen Maija-Liisa tunsi pettyneensä, mutta ehdotti toki, eikö sitä saa tuosta hiiloksesta puhumalla? Niin, tultako? Niin. Saaneeko tuosta? Sammuivat yöllä, vaikka illalla peitin niin hyvästi tuhkalla ja ajattelin vielä siinä peittäessäni, jotta mene tiedä, vaikka seppä Kanasen Maija-Liisa tulisi, niin on toki tulta, jotta saa kahvit höyräyttää. Maija-Liisa ryki tyytymättömyyttänsä yhä merkitsevämmästi. Anna-Liisa haisteli piankin taas pannua ja sanoi, vesikin alkaa myrtyä pannussa eikä se Ihalainen ikään tule. Mutta Kanasen Maija-Liisa oli ottanut puuja ja kaiveli sillä hiillosta. Löytyykö sieltä, tiedusteli Anna-Liisa uteliaana. On siinä vähän kipunan näköistä. Tultaköhän sitten lie vai mitä, selitti vieras ja Anna-Liisa ehdotti. Puhu siihen, jos hyvinkin syttyy. Maija-Liisa kumartui ja alkoi puhaltaa hiilokseen. Ensin hän puhalsi varovasti ja selitti. Ei ole hyvä ensin henkensä liian rajusti puhua, jotta se vie tulen pois. Joko se syttyy, iloitsi jo Anna-Liisa. Mutta ei tuli syttynyt vielä. Maija-Liisa ehdotti. Tuossa on suuri hiili, puhalitaanpas yhdessä. Ja molemmat kumartuivat ja puhalsivat kuin palkeesta. Maija-Liisa piteli hiiltä pärettikulla kiinni ja tuprusi siinä joskus poro, kun he päästivät siihen ilman suustansa. Puhu tuohon kanttiin, neuvoi Maija-Liisa ja Anna-Liisa vakuutti. Siihenhän minä puhun. Mutta toivotonta oli kaikki. Ei se syty, sanoi Maija-Liisa ja Anna-Liisa haisteli taas pannun sisusta. Sattui ohi kulkemaan Malikokko. Ja poikkesi pikimmiltään tupaan, ryppäsi vettä ja sanoi suutaan pyyhkien. Söin niitä Onkamon hirvoselta ostettuja mujeita, niin janottamaan näet rupesi. Hän sytytti piippunsa ja oli jo lähdössä pois, kun Anna-Liisa tiedusteli. Sieltäkö se tämä kokko tulee Ukko Hyvärisen talosta? Sieltä päin minä, vaikka en ihan Hyvärisestä. Vai sieltä? Eikö sitä Antti Ihalaista näkynyt jo tulevan? Tokaisi Kanasen Maija-Liisa kahvin kohtalosta huolissaan. Ei sitä sieltä päin näkynyt, vastasi kokko joi uudestaan ja kysyi. Riittääkö siinä tuossa teidän kaivossanne vettä koko talven ajan? Riittäähän siinä. Vai ei sitä Ihalaista kuulunut siellä, vastasi Anna-Liisa. Ei, vahvisti kokko. Ja lähtöä teiden hän sanoi, täälläkö tämä Kanasen Maija-Liisa on? Täälläpä hän on, myönsi puhuteltu. Jussi koko katseli vielä hetkisen Ihalaisen lapiopuuta ja ihmetteli lopullisesti lähtiessään. Vai ei se Ihalainen olekaan kotonaan? Meniköhän tuo Luosovaaraan? Sinnehän se lähti eikä tule takaisin.
Jussi Kokko lähti. Nyt alkoi Anna-Liisaa huolestuttaa ja tovin kuluttua hän arveli. Minnekähän se Ihalainen nyt on koko päiväksi jäänytkin? Tulitikkuja ei ole koko talossa eikä Ihalainen vain tule. Eikä näet tullut tuota Jussi Kokolta pyydetyksi, hoksasi Maija-Liisa. Ihmetteli sitä Anna-Liisakin, mutta selitti, kuka sitä nyt hoksaa pyytää, kun on Ihalainen kerta niitä hakemassa? Ei tahtonut puhelu kahvittomalla suulla oikein sujua, mutta ei toki ihan loppunutkaan. Kerran jo taas oli katketa, mutta silloin huomasi Anna-Liisa kysyä vieraalta, mistä sinä olet nyyttinesi tulemassa? Sen Pekka Kenosen suson lapsisaunoiltahan minä tässä pistäännyin. Vein vähän potaattipiiraita ja hersyyni kukkosien tapaisia. Ai vai siellä. Onko se suso sitten saanut pieniä, kummastui Anna-Liisa. Maija-Liisa selitti. Eikä tuo mitään erikoisempia, vaan kuuluihan tuolla itkua kapaloista. Tytönköhän tuo suso sai, uteli Anna-Liisa. Paljas poikapa tuo kuului vain olleen, valitti Maija-Liisa. Katsohan näet sitä susoa, kun vielä vanhoilla päivillään höynäytyy, ihmetteli Anna-Liisa. Kanasen emäntä muisti Pekka Kenosen Anna-Liisan vanhan asian ja kysyi, Pekka Kenosen velihän se oli se entinen Tahvo Kenonen, joka sitten meni räätäliksi. Eikö se Tahvo yhteen aikaan jo sinua ajatellut? Anna-Liisa kainosteli siihen. Ajattelihan se, mutta en minä hänestä välittänyt. Tämä Ihalainen on aina ollut semmoinen saamamies ja hyvässä kunnossa patua onkin konttunsa tähän asti pitänyt. Uuras työmieshän se Ihalainen on. Vaan missähän se nyt viipyy, kun ei tuo niitä tikkuja, antoi Maija-Liisa tulla. Ja kyllä siinä alkoi Anna-Liisakin ajatella jo yhtä ja toista, vaikka luottikin aina siihen, että kyllä Ihalainen aikanaan tulee. Mutta häntä olisi tarvittu pian. Levottomuutta lisäsi nyt vielä Maija-Liisa, sanoen, kun ei vain olisi tapahtunut jotain. Kuka sen tietää, vaikka olisi ojaan pudonnut? Mutta välillä ei ollut ojia. Sen muisti Anna-Liisa ja huomautti siitä. Maija-Liisa vain väitti, mistä sen tietää, vaikka olisi lähtenyt kiertämään sieltä Romppalan nurmen kautta ja siellä pudonnut ojaan. Se selitys tuntui Anna-Liisasta mahdolliselta ja hän myönsi jo, kukapa sen tietää. Jos olisi hyvinkin saanut veneen Sormulasta ja soutanut hamarin lammin yli sinne Romppalan nurmelle ja pudonnut siellä ojaan. Vähän vähältään alkoivat molemmat varmistua siitä uskossa, varsinkin kun Kanasen Maija-Liisa vielä muisti. Siellähän se Koivistonkin hevonen putosi vetelään ja sinne kuoli. Vai siellä sekin kuoli, pääsi Anna-Liisalta. Aluksi hän nyt suuttui Ihalaiselle, kun se ei aikanaan tullut ja sitten aivan souti ojissa rypemään. Hän moitti, se onkin semmoinen kuhnia se koko Ihalainen. Joka ojassa sen pitää koluta ja rypeä. Ja Maija-Liisakin puolestaan harmistui Rompalle kiukutellen. Eikä sekään Romppa voi niitä ojiaan korjata, jotta eivät ihmiset niihin putoaisi. Levottomaksi siinä kävi mieli väkisinkin. Säälikin tuli Ihalaista. Välillä puhuttiin kämäräisen lehmästä. Mutta piakin taas johtui puhe Ihalaisen omituiseen viipymiseen. Anna-Liisa sanoi, eihän se muulloin ole näin lyhyellä matkalla kahta päivää viipynyt. Eihän tällä välillä viivy, oli Kanasenkin vaimon mielipide. Levottomuus enentyi, Anna-Liisa huomautti, oikein pitäisi näet lähteä kädestä pitäen tiedustamaan Hyvärilästä, onko se siellä. Mutta ei ole tässä kotimiestä. Hän odotti, että Maija-Liisa tarjoutuisi kotimieheksi, ja Maija-Liisa puolestaan odotti, että häntä pyydettäisiin. Niin he istuivat ja odottivat molemmat.
Toinen ei rohjennut pyytää, kun ei ollut voinut kahvia tarjota, ja toinen ei tarjoutunut luulen, että Anna-Liisa ei huoli hänestä. Ja kiukutteli itseksensä Anna-Liisa. Ei näet sen vertaa auttaisi, että jäisi kotimieheksi tuohon. Maija-Liisa taas suututteli itsekseen. Pelkääköhän se minun tästä mitä varastavan, kun ei uskalla kotimieheksi pyytää. Hän loukkautui Moisesta. Suutuneena ilmoitti hän Kotvasen kuluttua nenäkkäällä juonittelulla. Kuuselankin rouva aina lähettää hakemaan minua kotimiehekseen, kun on poissa. Tottapahan se ei pelkää tavaroittensa katoavan. Ei Anna-Liisa vielä hoksannut, vaan luuli Maija-Liisan tarkoittaneen, että kyllähän Kuuselan rouvan kotimiehenä olisi, vaan ei täällä. Alkoi hänkin juonitella. Kah, onhan niille rikkaille kotimieheksi tarjokkaita, vaan kukapa se näille talonpoikaisille rupeaisi vaikka pyytäisi. Suutuksissaan istuivat he aikatovin. Maija-Liisa puuhaili Kotvasen nyyttiänsä kaivellen, odotti ja jatkoi taas juonittelua. Ohoi, ohoi, jaa. Kaikki sitä tätä köyhää epäilevät. Luulevatko he sitten, että ei sitä köyhällä sielua olekaan? Anna-Liisa polki rukkiaan, jotta Kiiju hurisi ja jatkoi juonitteluansa hänkin. On, on niitä rikkailla tarjokkaita, vaikka niillä ei kotiakaan olisi. Kaikki ne vain tätä köyhän kotia yleen katsovat ja kiertävät. Niin juonittelivat he ihan tosissaan. He huokailivat katkerina ja Maija-Liisa aikoi jo lähteä suuttuneena matkaansa. Mutta kun Anna-Liisan huoli lisääntyi eikä Anttia kuulunut, alkoi hän jo pakosta lauhtua ja arveli pyytää. Juonitteli kumminkin vielä. Eikä tässä kotimiehelle saisi edes kahviakaan. Kukahan tuo silloin rupeaisi? Viimein alkoi juonittelu vaimeta. Ja lopulla, kun pimeän tulo alkoi peloittaa ja hätä lisääntyi, ryhtyi Anna-Liisa äkkiä lepyttelemään Kanasen emäntää. Hän kysyi, vai yli 20 roivasta sinulle tuli liinoja? On siinä mitä loukuttaa ja kehrätä. Sovinto alkoi rakentua. Kanasen emäntä puhui leppyneenä. Eihän niitä olisi muuten niin paljon kasvanut, vaan kun se oli niin väkevä se pelto, niin se puhui liinaa, jotta ihan se hirvitti. Vai ihan se niin puhui sitä liinaa, että hirvitti? Tottapa se Kananen oli siihen vetänyt oikein paksulta lantaa ja muuta, kun se niin puhui, sovitteli Anna-Liisa edelleen. Puhetta jatkui eri asioista, kunnes oli jo aivan lauduttu. Ja silloin uskalsi Anna-Liisa pyytää. Olisit nyt tässä joutessasi kotimiehenä, niin minä menisin peräämään sitä Ihalaista. Onko hän ojaan pudonnut vai missä se vetelehtää? Maija-Liisa suostui mielellään, alkoi purkaa nyyttiään ja Anna-Liisa lähti. 7. luku. Hyvärisen tuvassa oli touhua. Lakanakangasta luotiin ja peitteitä ommeltiin, sillä häät olivat tulossa. Lapset siitä niin riemuitsivat, että olivat ihan villissä. Alituiseen katselivat tielle ja joku aina narrasi toisia. Nyt tulee suurinenäinen Vatanen. Mutta aina Oitis, kun oli saanut sen sanotuksi, hävisi myös sanoja itse kuin siivillä. Milloin kiipesi uunille, milloin sängyn alle kätkeytyi vikkelänä kuin kissa. Sillä Anna-Kaisan jopa emännänkin käsi tapaili silloin sanojan tukkapäätä. Vanuneita tukkapäitä vilisi siitä huolimatta tuvassa puolisen tusinaa. Nyt oli taas tienpuoleinen akkuna päitä täynnä ja niiden joukosta huusi ääni. Voi voi, nyt tulee se Ihalaisen akka! Mutta Anna-Kaisa ei ollut maltanut odottaa, kenestä oli kysymys, ja Oitis pölysi kaksi vanukkeista päätä hänen käsissänsä. Toinen höyhennettävistä parkui. Voi voi, elää tukista. Enhän minä sanonut Vataasesta. Ihalaisen akkahan se tulee. Elää tukista. Nyt vasta selvisi asia. Emäntä kiirehti. Kätkekää tuo peitteen ompelus. Ei sille tarvitse vielä sanoa, kun ei ole kuulutustakaan otettu.
Tuleekohan tuo mies tähän peräämään? Valehtele nyt, hyvärinen. Se menee vaikka Littilään tai Jouhkolaan. Hyvärinen oli viisaan näköinen. Kyllähän tässä osataan. Anna-Liisa oli tullut tupaan ja kahvipannu oli aivan lennätetty tulelle. Menee pikemmin pois, kun saa kahvin suuhunsa, oli emäntä neuvonut. Talossahan oli kiire. Kuulumiset oli jo kysytty, kun emäntä aloitti puheen asiasta kysyen, onko se Vatasen Jussi siellä Murrolla päin liikkunut? Ei sitä ole näkynyt siellä. Se Littilän hotakka siellä vain kävi kesällä ja Jussi Kokko ajaa toisinaan siitä kautta Lempaan myllylle, kielsi Anna-Liisa ja emäntä päivitteli. Missähän se Vatanen sitten kuleksinee? Ei siitä ole täälläkään kuulunut hiiren hisahdusta. Hän kaatoi Anna-Liisalle toista kuppia ja sitä tehdessään jatkoi. Eikö tuo Vatanen liian sitten mennyt sinne Niiralan kylään, sitä Pekka Roivaan tyttöä katsomaan? Siltä kun on Vataselta se entinen eukkovainaja kuollut. Karyyppää siitä lisäistää sikurivettä. Anna-Liisa uskoi, että sinne Niiralaan se Jussi oli mennyt ja ilmoitti. Onhan sillä Pekka Roivalla kolmekin niitä tyttöjä. Sitä Liisan nimistäkö se Vatanen sitten aikonee? Eikö tuo sitä, myönsi emäntä ja Anna-Liisa arveli siihen. Kah, välttääpä tuo Liisakin jussinlaiselle miehelle, vaikka on kierrosilmä. Ei se Jussikaan sen parempia saa. Talonväki ei pitänyt siitä huomautuksesta ja sen johdosta syntyi tovin äänettömyys. Puheen aloitti sitten Anna-Liisa kysyen. Tekivätkö ne teidän lampaat tänä syksynä äpärävuonia? Eivät tehneet muut kuin se musta emälammas, joka on vielä keritsemättä, vastasi emäntä ja kysyi vuorostaan. Tekivätkös teidän lampaat? Eivät ne tänä kesänä tehneet, vaan Kämäräisen lampaat ovat tehneet kaikki. Kahohan! Tekivätkö toki uuhia? Eikö nuo lie puoliksi tehneet uuhia ja pässejä? Ilmoitti Anna-Liisa ja kun se asia oli selvä, kysyi hän. Sekö se Lehvosen Anna-Priitta leikkasi teidän kaurahuhdan? Se! Paljonko se sai siitä palkkaa? Huteli Anna-Liisa edelleen. Nyt vastasi itse Hyvärinen. 23 kappaahan se sai kauroja. Vai sen verran sai? 23han se sanoi Kanasenkin Maija-Liisa tulleen hänelle liinaroivaita, selitti siihen Anna-Liisa. Jokohan tuo nyt on ne loukuttanut, kysäisi silloin emäntä ja Anna-Liisa myönsi. Jo tuo lie. Niin oli hän istunut ja puhunut ja oli aika lähteä paluumatkalle. Siinä hyvästellessään hän tuli kysyneeksi, onko sitä Antti Ihalaista näkynyt täällä päin? Se kun lähti täältä niitä tulitikkuja hakemaan. Hyvärisen suu vähän virahti ja emäntä oli viisaan näköinen. Taisihan se tässä käydä, myönsi isäntä ja jouduttaakseen pois lähtöä kaatoi emäntä vielä kahvia ja kehoitti. Ryyppäisit tuosta nyt vielä kolmannen kupin. Vähän vastusteltuaan alkoi Anna-Liisa hörppiä kahvia ja jatkoi samalla tiedusteluaan kysyen, joko se meni pois? Johan se lie mennyt, vastasi Hyvärinen hyvin salaperäisenä. Anna-Liisa puhui kahviinsa, jäähdyttäen sitä ryyppäsi ja taas kysyi, minnehän tuo meni? Yhä salaperäisemmältä näytti talon väki. Hyvärinen, jopa niin pikku leikiksi sanoi, eikö tuo liene Amerikkaan tästä lähtenyt koko Ihalainen? Vai sinne, ihmetteli Anna-Liisa. Aluksi hän ei oikein käsittänyt asian vakavuutta, sillä hän oli niin kovin hämmästynyt. Hyvärisen emäntä taas koetti kääntää puhetta muihin asioihin, jotta ei Anna-Liisa rupeaisi utelemaan. Hän sanoi lapsille, meni sitten puoskat siitä katsomaan, joko se mämmitiinu on turvonut vai yhäkö se vuotaa siitä uurteesta.
mutta nähtävästi olivat lapset käyneet sitä katsomassa, koska se Esa-niminen poika tiesi kertoa, vielä se vuotaa. Ja nyt tippuu jo siitä tapin juurestakin, ehätti vielä keskimmäinen tyttö. No, mitähän tuo Ihalainen sinne Amerikkaan meni, hätäili Anna-Liisa epäselvänä asiasta. Mutta taas yritti emäntä sotkea käskiä lapsia. Menkää siitä, pennut, ja ottakaa jauhoja suuhunne ja pureksikaa siitä iskosta, jotta iskostatte sen tiinun uurteen, että ei tipu kalja pois. Mennään tekemään purusta, riehähti silloin koko lapsilaama syöksyen jauhovakan kimppuun, ja kohta olivat kaikki suut jauhoista purusta puremassa. Mutta Anna-Liisa oli aivan ihmeissään Ihalaisen tähden. Hän tiedusti taas, sanoikohan se Ihalainen kauan viipyvänsä sillä matkalla. Kauankos tuo nyt? Kukapa ne muuten miesten matkat niin hiuskarvan päälle tietää? Viisasteli Hyvärinen ja emäntä yritti yhä sotkea asiaa sanoen, olisi se riihikin mentävä ripsumaan enimmistä pölyistä puhtaaksi. Viime aoksella jo oli siihen pölyn paljouteen ihan läkähtyä ja töllötä. No, mikähän tuolle Ihalaiselle nyt tuli, kun se Amerikkaan lähti, huokasi Anna-Liisa. Hyvärinen koetti nyt pikkuleikillä antaa Anna-Liisalle pienen vihjauksen oikeasta asiasta. Hän laski leikkiä. Kukapa niiden miesten asiat ymmärtää, vaikka olisin mennyt toista Anna-Liisaa itselleen etsimään. Nyt sekoittui Anna-Liisa kokonaan. Mielenliikutus vaikutti, että hän ymmärsi Hyvärisen sanojen mukaan, vaikka tosin epäselvästi. Hän käsitti himmeästi, että asiat olivat nyt huonosti. Syntyi vaitiolo, kun Anna-Liisa mietti asiaa. Hyvärisen emäntä puolestaan oli tuskassa hänen viipymisensä johdosta, kun peitteen ompelukin viipyi sen takia. Lisäksi pelkäsi hän taas uusia uteluita, jotka voisivat paljastaa talon salaisuuden ennen kuulutuksen ottoa. Jouduttaakseen Anna-Liisan lähtöä turvautui hän pikkuviekkauteen. Hän huomautti jo. On tästä sinulla astua jututtamista kirjatakseni ennen pimeän tulemista murroille. Vaikka lieneekö noita rosvoja nyt liikkeellä tällä välillä yölläkään. Se auttoi. Anna-Liisa ihan säikähti ja pian suoriutui hän paluumatkalle. Hyvärisen emäntä siunaali hänen lähdettyään. Älyisipähän näet lopultakin mennä. No panetteko pois pennut jo sen jauhovakan? Syötte siinä ja apatte jauhoja kuin paras ruunun ori apetta. Hyvin epätietoisena ja levottomana palasi Anna-Liisa kotiinsa. Rauhoittui hän, kun tiesi nyt Antin olevan Amerikassa eikä ojassa. Mutta toisekseen hän taas ei käsittänyt, mitä varten se Antti oli nyt sinne mennyt ihan puhumatta. Näissä ajatuksissa saapui hän kotiinsa, missä Maija-Liisa odotti. Oli jo katkonut risutkin valmiiksi liedelle ja pannut pannun siihen vierelleen. Anna-Liisa riisuutui ja tiedusteli, oliko Kanasen Maija-Liisa juottanut ruunan. Hän sai myöntävän vastauksen ja mietti, mitä puhua. Epätietoista kun kaikki oli, alkoi hän salailla asiaa, varsinkin sen tähden, että Hyvänen oli puhunut. Jotta menet tiedä, vaikka se Ihalainen olisi mennyt uutta vaimoa ottamaan. Hän alkoi jo hämärästi aavistaa olevansa hylätty vaimo. Ja kukapa nainen myöntäisi mielellään, että mies oli hänelle kylmennyt. Hän mietti, millä puheilla peitellä koko asiaa. Sen keksittyään hän ilmoitti, sitä se kuuluu Pekka Roivaan tyttöä ajattelevan Jussi Vatanen. Sitäkö vanhinta? Sitä Liisaahan se kuuluu. Joutaisi noita Roivaltakin jo naimisiin pääsemään, toivotti Maija-Liisa, ja nyt hän jo katkoi pärettä, sillä hän oli varma siitä, että nyt se pannu pääsee tulelle. Hän ryki taas Liperin kunnan tyytymättömyyden yskää. Mutta ei Anna-Liisa näyttänyt muistavan koko asiaa. Hän kierteli ja kaarteli. Kun oli muut asiat kertonut, niin ilmoitti, 23 kappaahan se on Lehvosenkin Anna-Priita saanut Hyvärisen kauran leikkuusta.
Mutta nyt ei Maija-Liisa enää malttanutkaan odottaa. Puheeseen vastaamatta ilmoitti hän suoraan. Vesikin jo rupeaa pannussa muikenemaan. Silloin vasta Anna-Liisa hoksasi tulitikku asian ja siunasi. Herra siunatkoon, kun uneutin ne tulitikut ihan kokonaan. Maija-Liisa pyyhki nyt pankoa, jotta poro pölisi ja Anna-Liisa aivan hätäytyi eikä tiennyt mitä sanoa. Hätäpäissään hän lykkäsi syyn Antin niskoille sanoen, no semmoista se on, kun lähetät tolkuttoman miehen asialle. Saat itse mennä perässä, eikä sittenkään tule tolkkua. No, mikä meikin muistin. Mutta Maija-Liisa ei enää ääntänytkään. Ilmassa oli ukkosta. Anna-Liisa unohti surunsakin ja yritti jo sovitella. Ehdotti, söisit nyt vaikka paljaaltaan kahvinpapuja ja haukkaisit sokeria päälle. Mutta ei, ei suostunut Maija-Liisa. Ähisi vain ja oli vihoissaan. Viimein tiuskaisi. Ei tässä tämmöisessä tuparöttelyssä asuakkaan tarkene lämmittämättä, kun on kuin haraakan pesä. Hän oli aivan oikeassa. Sen huomasi Anna-Liisakin. Yritti hän kehrätä, mutta ei sujunut nyt. Mietti hän keinoa, mutta ei tahtonut löytää. Mutta Maija-Liisalla oli suurempi tulen tarvi, sillä hän oli kuollut kahvin janoon. Ja hätä yritti keksiä keinoa, kiskoa vaikka petäjästä tuota. Hän ehdotti, onko teillä tahko? Olihan se tietysti, ja Maija-Liisa järkeili silloin. Lähtee hän siitä tulta, kun kuiviltaan tahkoa. Jos koitettaisiin tässä vaikka sitä konstia. Tahko tuotiin tupaan, ja nyt emänät sillä tuulta kehräämään. Hurisi siinä tahko, kun toinen väänsi kammista ja toinen painoi rautaa päälle. Sinkoahan sitä kipunoita, mutta mihinkäs ne ottaisivat tulta, riemastui jo Maija-Liisa. Levitettiin lattialle tappuroita ja pidettiin jos mitkä pelit, mutta tuulta vain ei saatu. Väännä kovemmin, komensi Maija-Liisa ja painoi rautaa tahkoon hirvellä ikenin. Mutta eivät vain tappurat leimahtaneet. Viimein he väsyivät, pyyhkien hien otsaltaan, ja Maija-Liisa sanoi, ei se syty. He istuivat väsyneinä, epätoivoisina, ja Maija-Liisa kysyi vihansekaisena, entäs Ihalainen itse? Tuliko siitäkään sen parempaa tolkkua? Tulihan siitä. Ei se ojassa ole. Se kun on onneksi mennyt Amerikkaan, lohdutteli Anna-Liisa. Mutta silloin pyöristyivät Maija-Liisan silmät. Hän tiesi, mitä se Amerikkaan meno merkitsi. Sillä monesti oli Kananen uhannut mennä sinne akkaansa pakoon, kun hän oli sitä kovistellut väkijuomien väärinkäyttämisestä. Säälihän nyt Anna-Liisaa, joka oli muitta mutkitta jäänyt leskeksi. Hän huudahti. No niinkö se nyt heitti koko talonsa ja eukkonsa ja itse meni? Vai semmoinen mies se olikin, sekin Ihalainen? Anna-Liisa hätäytyi lopullisesti. Hän toki vielä puolusti. Eikö tuo tuolta vielä tulle? Onhan sinne... Kuuluu muitakin miehiä mennyt jo ennen Ihalaista. Maija-Liisa huomasi, että Anna-Liisa ei vielä tiedäkään, mitä moisen miehen Amerikkaan meno merkitsee. Hän selitti. Vuota vain, kyllähän se tulee. Kyllä nyt saat jo lesken sängyssä maata, sillä eivät Amerikkaan mene muut kuin ne, jotka aikovat hylätä koko akkansa. Ja hän selitti asian Anna-Liisalle juurta jaksain. Hän kertoi, miten Kananenkin oli uhannut Amerikasta paremman akan ottaa ja lisäsi vielä. Niinhän se on sekin Rääkkylän Puhakka mennyt. Ja siihenpä hän jäi senkin akka ja Puhakka otti Amerikassa sen Mikko Havusen lesken. No voi ryökälettä sitä Ihalaista. Nyt Anna-Liisa jo itkeä kihautti. Maija-Liisa vielä torui häntä kysyen, mitä sinä sille ukollesi oikein teit, kun se nyt tuskastui ja lähti? Oletko sinä lyönyt sitä?
Nyt muistui sortuneen Anna-Liisan mieleen, että oli hän kerran. Juuri silloin Ihalaisen lähtiessä oli hän leipälapiolla herättänyt hänet, kun Sormusen Miina käski. Mutta leikillään hän oli sen tehnyt, eikä uskonut, että Antti nyt siitä ottaisi nenäänsä. Mutta eihän sitäkään nyt sanonut Maija-Liisalle, vaan puhdistautui. Enhän minä sitä lyönyt enkä piiskannut ole. Sovinnossa tuota on tässä elää kituutettu ja rauhassa on oltu vihkimisestä lähtien. Ei silloin Maija-Liisakaan ymmärtänyt Antin päähänpistoa. Arveli hän vielä yhtä syytä ja kysyi, no oletko sinä sitten haukkunut sitä siitä, kun sillä on se nenä niin jumalaton kuvatus? Ei Anna-Liisa huomannut olevansa siihenkään tekoon syypää. Hän puolustautui, enhän minä ole koko nenästä sanonut muuta kuin toisinaan vain pyytänyt, jotta niistäisin nyt Ihalainen vähän tuota nokkatolhoasi. Nyt alkoi Maija-Liisa pitää Anna-Liisan puolta ja soimasi Anttia, kun se oli niin kevytmielisesti hylännyt vaimonsa. Hän unohti jo kahvinkin ja leppyi. Talossa oli suuri suru. Anna-Liisa itki pariin kertaan. Maija-Liisa päivitteli. No jo on paha henki saanut vallan Liperissäkin, kun nyt tuo Ihalaisenkin otti ja riivasi. Siihen se vie tämä jumalaton elämä. Voi, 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 voi. Anna-Liisa oli sekaisin aivan. Ajatteli taas sitä nenästä huomauttamistaan. Itkun lopussa hän silloin valitti, ottikohan tuo nyt sitten siitä sen mieli myrtyäkseen. Mutta kuka sitä nyt osasi uskoa, jotta hän nyt ottaa omasta nokastaan niin nenänsä, että siitä suuttuu ja lähtee? Kun olisi ihminen arvanut, niin en olisi puhunut halaistua sanaa koko tolhosta. Olisin sen antanut olla niin sisuksineen. Yhä lisääntyi Maija-Liisan sääli. Hän jo lohdutti Anna-Liisaa sillä, että ehkä se ukko Hyvärinen oli narrannut, se kun on muutenkin semmoinen koiranleuka. Se lohdutus rauhoiti sen verran, että voitiin mennä nukkumaan. Mutta lohduttamisesta seurasi, että Maija-Liisan sääli myös haihtui ja kahvi johtui mieleen. Ja nyt seurasi pitkä yö. He nukkuivat samassa sängyssä Maija-Liisa Antin paikalla. Jos vain Anna-Liisa vähänkin havahtui, niin Oitis luuli hän Maija-Liisan puhuvan jotain semmoista, mikä viittasi kahviin päin, tai ryki hän ja valitti yskäänsä. Joskus hän sanoi, mikä tässä tarkenee, kun ihan kylmiltä suin piti sänkyyn vääntäytyä. Toisinaan taas soimasi, on sitä muisti, kun ei muista tulitikkuja pyytää. Toisin ajoin taas morkkasi muilla sanoin, vaikka Anna-Liisaa ilmankin rasitti suru. Ja silloin vasta tunsi Anna-Liisa, mikä aarre ja turva hänelle oli ollut Ihalainen. Ensi yötä hän nukkui nyt ilman sitä vihiltä pääsystä lähtien. Kun aamu tuli ja oli noustu, siunaili hän itsekseen. No sen minä vain sanon, että naisen kanssa minä en naimisiin menisi. Koko yön nytkin vornotti ja marmatti siinä. Toista se oli Antti Ihalainen. Tuottanut nettikasino.top. Tilaa tilauksesi, jos pidit tästä kirjasta ja tästä kanavasta löydät paljon äänikirjoja. Voit tukea kanavaa alla olevan kuvauksen linkkien avulla.